No niin, hyvää iltaa kaikille ja tervetuloa papuja pallon parhaaksi tilaisuuteen. Meillä tänään alaotsikkona on kestävyyden hinta puntarissa. Eli sitä käsitellään tänään. Illan ohjelma koostuu sillä tavoin, että tämän tilaisuuden avauksen jälkeen mä esitän vähän yleisemmän katsauksen naudan asemasta suomalaisessa ruokajärjestelmässä ja vähän polemisoin sitä, että onko se väistyvä, väärin tulkittu vai potentiaalinen vai jopa ratkaisuja tuottava. Ja sen jälkeen meillä on kaksi esitystä. Toinen maidontuotannon elinkaaristen ympäristövaikutusten pienentäminen rehuvalinnoilla ja toinen sitten lypsykarjan rehuseosten sosiaaliset riskivaikutukset. Eli kaksi näkökulmaa, ympäristö ja sosiaaliset vaikutukset. Ja sen jälkeen meillä on, kuten normaalisti, keskustelua ja loppuyhteenveto. Teillä kuulijoilla on mahdollisuus esittää kysymyksiä tuon Presemo-järjestelmän kautta. Ja sen lisäksi someissa toivotaan, eli käytetään tuota hashtagia papuja pellon parhaaksi, mutta somen kautta ei kysymyksiä tänään tänne oteta. Eli tervetuloa kaikille ja aloitetaan ohjelmaa. Sen verran vielä tuosta kuuluvuudesta, jos siellä äänet ei kuulu. Voitte vähän tarkistella tuon ohjeen mukaan siitä oman ruutunne alareunasta, saisiko ne sieltä toimimaan. Ja tänne myöskin WhatsAppista on tekninen apu paikalla 0505121861. Seurailee koko ajan teidän mahdollisia kysymyksiä, niin jokainen pääsisi kuulolle mahdollisimman hyvin. Eli vielä kerran tervetuloa mukaan. Tämähän on Leg for Life ja hanke ja siinä on Helsingin yliopisto THL ja Luke osapuolena ja rahoittajana strateginen tutkimus Suomen Akatemiasta. Ja sitten siirrytään tuohon ensin vähän yleisempään katsaukseen naudan asemasta suomalaisessa ruokajärjestelmässä. Mä käytän noita elonkierron kalvoja. Minun taustani on aikanaan MTT:ssä ja Lukessa, eli siellä noin 35 vuotta vietin aikaa tutkijana ja myöhemmin sitten tutkimusprofessorina. Ja nyt olen muutaman vuoden ollut eläkkeellä ja on aika vahvasti työllistänyt itseäni tuommoisen kuin Elonkierron ystävät ry:n puitteissa, joka pitää semmoista esittelypuistoa tuolla Lounais-Hämeessä ja käytän nyt tämän läheisen organisaation kalvoja tässä taustana. Mutta otsikko todella on naudan asema suomalaisessa ja ruokajärjestelmässä. Onko se väistyvä, väärin ymmärretty, potentiaalinen, mahdollinen ratkaisija? Ja viimeisenä vähän keskustelua siitä, että mikä olisi keskeistä sen naudan kannalta tulevaisuudessa, eli että tuo heluna saisi tuossa häntänsä pystyyn nostaa. No väistyvä. Väistyvän ilmeen olemme vuosikausia jo nähneet ja se, että minkä takia heluna tuossa katsoo vähän alakuloisesti maata kohti, on tietenkin se, että maidon rinnalle meillä on tullut erilaiset maidon tyyppiset valmisteet, erityisesti nämä kaurapohjaiset, kaura- ja rypsipohjaiset valmisteet, jotka sekä tavallisena maitona että erilaisissa maidon muodoissa, kermassa ja vastaavissa, niin täyttää sitä maidon asemaa. Voin rinnalle tuli kasvirasvat jo kymmeniä vuosia sitten. Juuston rinnalle on tarjolla kasvispohjaisia valmisteita.
maitopohjaisten jogurttien rinnalla on kaurapohjaisia jogurtteja ollut todellakin jo kauan. Tällä hetkellä kovasti haetaan yleensäkin eläinperäisen proteiinin rinnalle kasviperäisiä proteiineja. Ja tulevaisuudessa meillä on lihan rinnalla keinoliha. Eli näillä on tietysti hyvin suuri voima väistää helunaa tuossa suomalaisessakin ruokajärjestelmässä. Mutta sitten, ja erityisesti jos katsotaan, että mihinkä tämä väistyminen liittyy, on tietenkin ilmastonmuutokseen. Ja tuossa kuvassa on koostettu sitä, että mitä tuo ilmastonmuutos meillä suomalaisessa maataloudessa, miten se muodostuu. Ilmastonmuutoksesta 12% tulee maataloudesta, ja siellä kuvassa näkyy naudan osuus 2,1 ja sen rinnalla vielä tuo lannan käsittelyn osuus tuosta kokonaisuudesta. Mutta yksistään tuo nauta metaaninsa kanssa, niin sehän ei muodosta tätä kokonaisuutta. Siellä on vierellä tuo iso luku 7,2, joka liittyy maan käyttöön ja siihen pellon käyttöön. Eli tästä kuvasta jo niin kuin tämän taustalta tulee vahvasti esille se, että ei yksistään se nauta, vaan se, että kuinka se rehutuotanto toteutetaan toisaalta ja kuinka lannan käsittely toteutetaan sitten sen tuotannon jälkeen, niin ne on hirvittävän keskeisiä asioita siinä, miksikä tuo ympäristövaikutus tai ilmastovaikutus muodostuu. Ja sitten meillä Suomessa vielä erityinen keskeinen asia on meidän turvepellot. Tuossa oikeassa alareunassa näette sen turvepeltojen osuuden. Sehän on erittäin suuri siitä kokonaisuudesta. Että jos meillä turvepeltojen tilanne ratkaistaan tavalla tai toisella, niin silloin tulee ratkaistua aika iso kysymys liittyen myöskin siihen nautaan. Mutta naudan asema tuossa turvepeltojen ratkaisussakin on hyvin moniulotteinen. Toisaalta niitä turvepeltoja voidaan sen naudan avulla niin tavalla tai toisella kuitenkin edelleen hyödyntää ehkä paremmin kuin viljan tuotannossa. Eli nauta on perinnyt tältä ilmastonmuutoskeskustelusta nyt sen aika negatiivisen roolin. Ja siinä aika pitkälti keskitytään pelkästään metaanin tuotantoon ja tavallaan niin kuin siihen naudan pötsin mikrobeihin, jotka sitä metaania tuottaa. No toisaalta tietysti kuluttajan pöydässä niin punainen liha on nykyään tavallaan punainen vaate, eli naudan liha kuuluu siihen punaisen lihan ryhmään ja niin muodoin, niin sen vähentäminen sitä pidetään erittäin tärkeänä myös terveydellisistä syistä. Mutta sitten toisaalta, jos tuo äskeiset kaksi asiaa on ehkä niin kuin kuluttajan puheessa koko ajan esillä, niin toisaalta niin se, jos katsotaan maidon tuotannon historiaa, niin kyllä meillä maidon tuotannossa se tavallaan jatkuva vahva tuotannon lisäys vuosikymmenestä toiseen on hyvin merkittävä asia ja tärkeä asia, johon kannattaa myöskin kiinnittää huomiota. Olen itse savolaisen karjatilan lapsi ja muistan sieltä 50-luvulta myöskin sen ajan, millä tavalla karjaa silloin hoidettiin. Silloin nurmi, rehu ja heinä oli se ratkaiseva ruokintamuoto, olipa kesä tai talvi. Tietenkin kun tätä tuotantomäärää on haluttu vahvasti nostaa, niin rinnalle on tullut hyvinkin vahva täydennysruokinta.
Ja samanaikaisesti niin nautojen elinikä on näiden lypsävien nautojen elinikä, poikimiskerrat on lyhentynyt hyvin, hyvin pieneksi. Eli siellähän puhutaan 2-3 poikimiskertaa. Eli niin pitkälle se maitoa tuottaman naudan elämä sitten ulottuu. Samanaikaisesti meillä on myöskin perinne rotujen säilyttämisessä ollut aika suuria ongelmia, mutta se on tosiasiassa kyllä saatu niin kuin ainakin väliaikaisesti haltuun. Ja toisaalta, jos katsotaan taas maitoa ja nautaa ja sitten monta muuta tuotantoa, esimerkiksi broilerin tuotanto, niin kyllähän se naudan geeniperimä globaalilla tasolla on aivan toisessa tilassa kuin esimerkiksi juuri tämän broiler-kanan perimä, joka on supistunut kansainvälisen kaupan myötä niin hyvin, hyvin kapeaksi. Eli siinä mielessäkin nauta edelleenkin sillä on niin kuin geneettisesti terveempi asema. Kun nautaa katsotaan sen ilmastonmuutoksen kannalta, niin saadaan se hyvin, hyvin niin kuin, ikävä kuva esille. Mutta sitten jos katsotaan muita ympäristövaikutuksia, biodiversiteettiä, puhutaan tämänhetkisestä luontokadosta, katsotaan uhanalaisia elinympäristöjä ja perinnemaisemia, keskustellaan viljelykiertovelvoitteista nimenomaan erilaisten erityyppisten peltokasvien välillä. Ja keskustellaan ravinteiden kierrätyksestä, hiilen kierrosta ja regeneratiivisesta viljelystä, niin ollaan ihan toisessa asemassa. Nyt esimerkiksi broilerin lihastahan on saatu erittäin hyvä, sillä on erittäin hyvä maine ympäristövaikutusten osalta, niin ilmastonmuutoksen kannalta sen hiilijalanjälki on hyvin alhainen. Mutta sitten kun on arvioitu broilerin monimuotoisuusvaikutuksia, niin siitä saadaan jo aivan toisenlainen kuva. Sen asemointi on jo huomattavasti heikompi ja jopa heikompi kuin tuon naudan. Eli kun siirrytään ympäristövaikutuksissa, niin ilmastonmuutoksista vähän laajempaan näkökulmaan, mitä nyt näinä päivinä todellakin ollaan tekemässä, niin naudan rooli voisikin olla aivan toinen. Jos katsotaan tuossa kuvassa, niin tuota oikeanpuolista kuvaa, jossa on maaperäkysymyksiä nostettu esille. Se liittyy aika paljon siihen, että jos tuo heluna, joka tuottaa 9 tonnia maitoa vuodessa ja sen myötä 330 kiloa valkuaista suurin piirtein ja sen sisältämänä 52 kiloa typpeä. Samanaikaisesti se heluna tuottaa sontaa 14 tonnia, virtsaa 8,4 tonnia ja näissä on typpeä 145 kiloa, fosforia 23 kiloa ja kaliumia 125 kiloa. Nämä on tutkimusprofessori Margetta Rinteen tuottamia laskelmia naudan osalta. Eli jos nauta tosiasiassa tuossa ravinteiden kierrätyksessä, sen rooli noiden lukujen perusteella tuntuisi olevan aivan niin kuin ehkä keskeinen. Ja sen rooli voisi muuttua siitä, että se tuottaa maitoa ja lihaa, niin sen lisäksi, että se on vahva ravinteiden kierrättäjä siitä korsiruuasta esimerkiksi, mitä sille tuotetaan. Ja silloin voidaan mennä kysymykseen, joka koskee hiiliviljelyä. Että jos meillä maaperässä on sitoutuneena 2 kertaa niin paljon hiiltä kuin ilmakehässä, niin entäpä jos se hiili saadaankin pysymään siellä maaperässä. Ja sen pysymisessä naudalla ja sen naudan sonnalla voi olla hyvinkin suurikin merkitys. No sitten muuten, naudan kokonaisvaltainen käyttö nimenomaan ravinteiden kierrättäjänä. Me puhutaan tänä päivänä
palkokasvien käytöstä ja palkokasvien jalostuksesta. Ja varsinkin siinä meillä on turha kuvitella, että kun proteiinia haetaan sieltä palkokasveista, niin se, että me niin kuin suurin piirtein papuja sellaisena syödään, me tarvitaan niitä jalosteita. Ja siinä yhteydessä niin tulee runsaasti erilaisia sivuvirtoja, joiden kierrättäjänä naudalla voisi olla ihan ratkaiseva asema. Ja sen niin kuin tavallaan rooli voisi laajentua tämän myötä. Sitten samanaikaisesti täytyy tietenkin muistaa se, että miten hirvittävän vahva ja tieteellisesti niin kuin voimakas meidän maidon tuotannon ja maidon jalostuksen tausta on. Ja maito sen myötä on meillä Suomessa kyllä ainesosa tai raaka-aine, jonka haitekäytössä voi olla hyvin laaja käyttöpotentiaali erilaisissa ravintolisissa rastenruuissa, paljon kalliimmissa tuotteissa kuin suinkaan, mikä se pelkkä juotava käyttömaito on. Ja viimeisenä tietenkin hiilineutraali maito, jota Valio tällä hetkellä hyvin, hyvin vahvasti kehittää ja vahvasti siihen luottaa. Eli nauta voi ihan yhtä lailla olla tulevaisuudessani ratkaisija. Tuossa on yksi heitto, että helunalla voisi olla rooli ravinnehuollossa maidontuotannon ja vilja sekä varsinkin vihannesviljelyn välillä. Varsinkin siinä, jos niitä vihanneksia nostetaan meidän ruokavaliossa, niin vielä paljon korkeammalle kuin siihen 500 gramman tasolle. Meidän tarvii vaan niin kuin lisätä sitä systeemistä ajattelua, pyrkiä pois sellaista osa-optimoinnista. Ja osa-optimointi tarkoittaa tässä sitä, että yksioikoisesti vaan sitä naudan maidon tuotantomäärää lisätään. Ja meidän täytyy miettiä sitä, että miten me rakennetaan tämä meidän maidon tuotanto ilman, että se keskittyy, niin kuin se keskittyy EU-liittymisen yhteydessä aika vahvasti tietyille alueille Suomessa. Ja kuinka tämä maidon tuotanto skaalataan nyt, kun meillä tilamäärä putoaa koko ajan. Meidän pitää muistaa ottaa planetaariset rajat ja tunnistaa ne myös alueellisella tasolla, eikä vain sillä globaalilla tasolla, mitä Tukholman Resilience-instituutti tällä hetkellä tekee. Nautojen rooli tuotannossa on varmaan kokonaan uudistettava, ja nautojen asema voi olla hyvinkin vahva resilienssin parantajana. Tuossa on heitto esimerkkinä Ruotsista, jossa viime syksynä vuosi sitten ei saatu mallasauhraa syntymään, niin oltiin hyvin tyytyväisiä, kun saatiin syntymään sentään siitä raaka-aineesta niin maitoa. Ja sitten tietenkin viimeisenä, että miten asemoidaan eläinperäiset tuotteet kulutuksessa näiden kasviperäisten tuotteiden rinnalle. Siinä meillä on myöskin semmoinen alue, jossa tarvitaan aika paljon sitä niin kuin ravitsemukseen liittyvää systeemistä ajattelua. Kiitoksia. Tähän esitykseen voitte laittaa kysymyksiä sinne Presemoon, ja loppukeskustelussa käydään keskustelua myös tämän esityksen osalta. Kiitoksia. Sitten mennään varsinaisiin näihin tieteellisiin esityksiin, ja ensimmäisenä on erikoistutkija Sanna Hietala Luonnonvarakeskuksesta. Maidon tuotannon elinkaaristen ympäristövaikutusten pienentäminen rehuvalinnoilla. Ja palkokasvi rehu on kysymyksessä. Ole hyvä. Kiitos Sirpa. Kiitos mielenkiintoisesta esityksestä. Ja tervetuloa minunkin puolesta kuuntelemaan
kuuntelemaan näitä Leg for Lifein kestävyysteeman esityksiä. Ja tosiaan Leg for Lifeissa meillä kestävyysteemassa tarkastellaan sekä ympäristö- että sosiaalisia vaikutuksia, myös kustannusvaikutuksia, ekonomista kestävyyttä. Ja näissä tämän päivän esityksissä sitten keskitytään ympäristövaikutuksiin ja sosiaalisiin vaikutuksiin. Ja jos katsotaan tätä Leg for Lifein kaaviota ikään kuin hankekokonaisuudesta, siellä ympäröivänä teemana on sustainability, eli tämä kestävyys, johon sitten linkittyy sekä taloudellinen, sosiaalinen ja ympäristökestävyys. Ja mikä nyt tässä Leg for Life-hankkeessa oikeastaan visiona on ja läpivievä teema on ikään kuin se tavoite, että palkokasvien lisäyksellä läpi ruokaketjun pystytään sitten saavuttamaan tällainen terveellisempi ja ilmastoystävällisempi ruokasysteemi tai ruokajärjestelmä. Tänään puhutaan aika paljon maidosta, nautakarjasta, eli pysytään tuolla tavallaan eläintuotannon puolella, eli varsinaisesti ei mennä sinne terveysaspekteihin tai sitten sinne alkutuotantoon kasvien osalta, mutta miten nämä palkokasvit ja palkokasvirehun tuominen sitten sinne nautakarjan ruokintaan vaikuttaa erityisesti nyt sitten tuotetasolla, kun tarkastellaan elinkaarisia ympäristövaikutuksia. Lyhyesti otin tähän myös sitten elinkaarisesta tai elinkaariarvioinnista menetelmänä pari diaa. Eli mitä elinkaariarviona tehdään, miten se arvioi ympäristövaikutuksia. Puhutaan LCA:sta usein, eli Life Cycle Assessment-menetelmästä. Ja elinkaariarviointi tosiaan noudattaa tällaista standardia. Eli se on standardoitu menetelmä, joka sitten asettaa tällaiset perusperiaatteet laskennalle. Varsinaisesti kaavoja tai muuta siltä kautta ei tule, mutta tämän standardin tueksi sitten taas on erilaisia laskentaohjeistuksia, jota esimerkiksi ilmastovaikutuksen määrittämisessä sitten noudatetaan. Ja niin kuin tässäkin arvioinnissa ollaan noudatettu tätä IPCC:n ohjeistusta ilmastovaikutusarvioinnissa. Puhutaan usein tuotteen hiilijalanjäljestä, eli elinkaariarviointi tavoittelee aina sitä tuotteen, yhden tietyn tuotteen ilmastovaikutusta tai ympäristövaikutusta, riippuen aina mitä ympäristövaikutusluokkaa tarkastellaan. Ja elinkaariarvioinnin olennainen ominainen piirre on ikään kuin ketjutarkastelu, eli tarkastellaan sen tuotantoketjun ja siihen tiettyyn tuotteeseen liittyviä tuotantovaiheita, eli elinkaaren vaiheista puhutaan, ja ikään kuin näissä eri vaiheissa käytettäviä panoksia ja prosesseja, joista sitten aiheutuu päästöjä. Ja kaikki nämä lasketaan ikään kuin sen tietyn tuotteen ympäristövaikutukseksi, eli ilmastovaikutuksen osalta hiilijalanjäljeksi. Elinkaaren vaiheille tosiaan määritetään kullekin eri prosessille, eri vaiheille päästöt niin, että me ymmärretään, missä hotspotit, tällaiset prosessit, joista aiheutuu suurempia päästöjä tietyssä tuotantoketjussa esiintyy, ja sen kautta pystytään sitten osoittamaan esimerkiksi päästövähennystoimia. Voidaan tarkastella kokonaista elinkaarta, eli kehdosta hautaan tarkasteluna, eli jolloin siellä otetaan sitten alkutuotannon valmistuksen, kaupan käyttövaiheen sekä sitten jätteen käsittelyjen päästöjen mukaan sitten sen tietyn tuotteen tarkasteluun. Tai sitten niin kuin esimerkiksi tässä tapauksessa, kun tarkastellaan maidon ilmastovaikutusta tai hiilijalanjälkeä, tarkastellaan pelkästään sitä alkutuotantoa, prosessoimatonta tuotetta, ja keskitytään sinne alkutuotantoon. Tunnetaan, aivan kuten varmasti tuossa Sirpan esityksessäkin tuli jo esille, valtava osa ruokatuotteiden ympäristövaikutuksista syntyy siellä alkutuotannossa. Eli
myöskin sinne on tärkeää sitten osoittaa niitä päästövähennystoimia ja sitten ikään kuin kehittää näitä prosesseja. Leg for Life-hankkeessa maidon tuotannon osalta ollaan tarkasteltu 8 erilaista lypsylehmien ruokintaskenaariota. Ja miten nämä poikkesi toisistaan, siellä on 2 eri tasoa väkirehopitoisuudelle sekä sitten niin, että siellä on palkokasveilla ilman näitä ruokintoja. Katsotaan niitä tuossa vielä vähän tarkemmin. Me ollaan hyödynnetty elinkaariarvioinnissa jo aikaisemmin laadittua elinkaariarviointimallia, jota on taas sitten täydennetty sisältämään näiden skenaarioiden rehukasveja, joita siellä aiemmin ei ole mallinnettuna. Eli esimerkiksi härkäpapu ja sitten apilanurmi. Ja laskennassa on noudatettu ISO-standardia ja IPCC-ohjeistuksia ilmastovaikutuksen arvioinnissa. Ja tätä on täydennetty sisältämään sitten ruoansulatuksen metaanin ennustamisessa Ramin ja Huhtasen laatimaa menetelmää, joka on tavallaan nähty, että ottaa huomioon tarkemmin erilaisia ravintotekijöitä sieltä nautojen rehustuksesta. Ja tässä käytettiin järjestelmärajausta kehdosta tilanportille, eli haluttiin tarkastella nimenomaan sitä alkutuotantovaihetta. Toiminnallisena yksikkönä 1 kilo rasva- ja proteiinikorjattua maitoa, eli toiminnallisen yksikön kautta ollaan haluttu sitten erilaiset tuotostasot tuo ikään kuin yhteismitalliseksi niin, että ollaan korjattu erilaiset proteiini- ja rasvapitoisuudet sitten siellä maidon tuotoksissa nyt sitten muuttamalla kaikki sitten tähän samaan yksikköön. Maidolle ja lihalle ollaan allokoitu päästöjä IDF:n suosituksen mukaisesti, eli biofysikaalinen allokointi menetelmä, jota on käytetty sitten allokoimaan niitä tilalla muodostuneita päästöjä maidolle ja lihalle. Eli energiatarpeen mukaisesti allokoituu sitten näille eri tuotteille, joita sieltä maitosysteemistä muodostuu. Tulokset on laskettu myös per lypsylehmä, eli koko lehmän elinajalta. Eli niin kuin Sirpakin kertoi, se on noin 2-3 poikimista, noin 5 vuotta se keskimääräisen suomalaisen lypsylehmän elinaika. Eli tälle ajalle ollaan laskettu myöskin sitten päästöt. Maidon tuotannossa tosiaan elinkaariarviointi sisälsi kaikki olennaiset prosessit sieltä maidon tuotantojärjestelmästä, eli tuotantopanoksien, tuotannon, kuljetukset, mukaan lukien energia ja lannoitteet, sekä sitten rehukasvien viljely, erilaiset eläinprosessit, eli sisältäen ruoansulatuksen päästöt ja lantavaraston päästöt, ja energian käyttöä karjasuojissa ja peltotöissä. Ja näistä eri skenaarioista otettiin laskentaan mukaan tietyt muuttujat. Muuten laskentamallissa säilytettiin ikään kuin vakiona suomalaiset keskimääräiset lähtötiedot. Eli skenaarion mukaisesti sisällytettiin laskentaan lypsylehmien rehuannoksen koostumus, eli näistä 8 eri skenaariosta, ja rehukasvien viljely, jossa oli jonkin verran eroja, käydään niitä vielä tuossa, ja sitten eri tuotostasot, eli miten näillä erilaisilla rehuannoksilla tai dieteillä, minkälaiset maidon tuotostasot siellä saavutettiin tuotannossa. Nämä asiat otettiin huomioon. Ja hieho, vasikka, umpikauden rehuannokset vakioitiin, eli suomalaisena keskimääräisenä, ja poikimisten lukumäärä, teurasikä ja teuraspainot oletettiin niin ikään vakioiksi. Kaikille oletettiin lantajärjestelmänä lietejärjestelmä, ja rehuannoksen perusteella laskettiin typen eritys, eli josta sitten myös aiheutuu kasvihuonekaasuja. Olennaista Leg for Life-hankkeessa oli sisällyttää viljelykiertojen ja esikasvien vaikutus sinne rehutuotantoon, ja haluttiin myös tuoda se tänne sitten
maidontuotannon osalta niin, että et sikäli kun siellä rehustuksessa oli mukana härkäpapua, sille laskettiin tai otettiin huomioon mahdollinen esikasvivaikutus. Ja oletuksena tässä mallinnustyössä oli, että kaikki kotimaiset rehukasvit oli tuotettu maitotilalla ja rypsirouhe oli sitten tuontirehua Keski-Euroopasta. Ja mallinnuksessa käytettiin näitä lähtötietoja. Härkäpavulle tosiaan huomioitiin sitten esikasvivaikutus, eli tarkasteltiin ProAgrian ylläpitämää lohkotietopankkia vuosilta 2015 ja 2021 välillä, eli otettiin sieltä tarkasteluun ohralohkot, kauralohkot, eli rehukasvien tuotantoa, ja sitten lohkot, joilla esikasvina oli palkokasvi. Ja tämän ProAgrian lohkotietopankin aineiston perusteella saatiin määritettyä sitten ikään kuin sellaiset lähtötiedot, kun viljelyssä oli mukana palkokasvi, miten voidaan huomioida sitten typpilannoitusmääriä ja satotasoja. Ja aineiston mukaisesti määritettiin myös sitten viljelypanokset kasvin tuotantoon, eli lannoitteet, lanta ja siemenet ja satotasot ja viljelytoimet, kuten maanmuokkaukset ja kasvinsuojelut. Ja esikasvin vaikutuksena laskennassa sisällytettiin ohralle aavistuksen pienempi typpilannoitusmäärä, joka vähennettiin sieltä mineraalilannoituksesta, ja hieman korkeampi satotaso, eli noin 190 kiloa hehtaarille enemmän kuin se keskimääräinen suomalainen tuotanto. Ja sitten taas kauralle arvioitiin pienempi mineraalilannoitusmäärä, eli noin 6,5 kiloa per hehtaari voitiin vähentää sitä keskimääräistä lannoitusta. Ja satotasoa huomattavasti enemmän, eli 378 kiloa hehtaarilta, pystyttiin lisäämään sitä kauran satotasoa silloin, kun siellä edeltävänä kasvina siellä viljelykierrossa oli härkäpapu. Ja miltä ne näytti ne meidän skenaariot? Eli tosiaan 8 erilaista ruokavaliota lypsylehmille. Siinä ylimmät 4 ruokintaa on 45% väkirehuosuudella, ja alimmaiset 4 on vastaavat ruokinnat 35% väkirehuosuudella. Ja sitten siellä näkyy tummansinisinä palkkina on nurmisäilörehu, eli se ensimmäinen palkki, ja oranssina palkkina apilasäilörehu. Eli niissä ruokinnoissa, joissa siellä oli apilaa mukana, niin se näkyy siellä oranssina palkkina. Jonkin verran suurempi kuiva-ainesyönti oli näissä ruokinnoissa, joissa siellä oli apilarehua. Eli sen myötä sitten toi karkea rehun määrä siellä ylipäätään on suurempi sitten näissä ruokinnoissa, missä apilarehua on mukana. Ohran ja kauran osuus oli yhden suhde yhteen, eli siellä tosiaan sitten sama määrä ohraa ja kauraa ruokinnassa. Ja tummin sininen palkki siellä on sitten se härkäpapu, eli niissä ruokinnoissa, joissa sitten on härkäpapua, niin se näkyy siellä tumman sinisenä palkkina. Ja sillä tosiaan korvattu siellä ruokinnassa sitä vihreätä palkkia, eli rypsirouhetta. No miltä ne tulokset sitten näytti? Eli siellä tosiaan tarkastelussa meillä ensin oli se lypsylehmän kokonaispäästö, ja kehystettynä siellä näkyy näiden kontrollien ilmastovaikutukset, eli mihin verrattiin. Ja tässä vertailussa nähtiin, että kaikilla näillä dieteillä päästiin pienempään ilmastovaikutukseen, kun tarkasteltiin sitä lypsylehmän 5 vuoden ilmastovaikutusta, eli sitä koko lypsylehmän elinikäistä ilmastovaikutusta. Aavistuksen pienempi oli ilmastovaikutus, kun oli nurmisäilyrehu ja härkäpapuruokinta, eli se oli vain hieman pienempi, mutta näissä ruokinnoissa, joissa apila, säilyrehu ja nurmisäilyrehu
oli yhdessä ruokinnassa, niin kaikissa näissä ruokinnoissa sitten ilmastovaikutus oli selvästi pienempi. Olennaista elinkaariarvinnossa tosiaan, että lasketaan päästöt tuotetasolle, ja lypsylehmä ei tässä meillä ollut se tuote, jota pyrittiin tuottamaan, vaan se oli se maito. Ja kun nämä päästöt jaetaan sitten tälle tuotostasolle, mitä näissä eri skenaarioissa tuotettiin, eli minkälaiseen tuotostasoon eri ruokinnalla päästiin. Siellä nähtiin, että paras tuotostaso saatiin ruokinnalla, jossa mukana oli nurmi- ja apilasäilörehut sekä rypsirouhe. Eli sillä saatiin tuotostaso nousemaan sieltä kontrolliin nähden. Jonkin verran tuotostaso nousi, kun oli apila ja nurmisäilörehu sekä härkäpapu, mutta ruokinnalla, jossa oli nurmisäilörehu ja härkäpapu, tuotostaso laski jonkin verran. Eli pienempään tuotostasoon päästiin kontrolliin nähden ruokinnalla, jossa oli härkäpapu sekä sitten nurmisäilörehu. Ja kun nämä ilmastovaikutukset jaettiin sitten per maitokilo, nähdään ikään kuin sen tuotteen hiilijalanjälki, ilmastovaikutus. Ja kontrolleihin verrattuna noin 2% korkeammat päästöt saatiin ruokinnalla, jossa oli nurmisäilörehu ja härkäpapu. Mutta näillä kahdella muulla skenaariolla, eli ruokinnat, joissa oli nurmi, säilörehu sekä apilasäilörehu, päästiin pienempiin ilmastovaikutuksiin per maitokilo. Jonkin verran tarkasteltiin tällaisella yksinkertaisella trendeillä, kahdeksan skenaarion trendit siinä ikään kuin sivulla, ja sen myötä näyttää ikään kuin siltä, että ikään kuin se maidon tuotos siellä johdottelee edelleenkin. Eli sekä se kuiva-ainesyönti ja sitten maidon tuotos sitten vaikutti hyvin suuresti nyt näissä skenaarioissa, näissä vertailuissa siihen ollen ikään kuin määräävä tekijä ilmastovaikutukselle. Joitain johtopäätöksiä tästä vertailusta. Eli nähtiin, että rehuntuotannon osalta sekä härkäpapu että apilarehu pienensi rehuannoksen ilmastovaikutuksia. Eli silloin, kun tarkasteltiin sitä rehun tuotantoa sinänsä. Lypsylehmän kokonaispäästöjä, kun tarkasteltiin, kaikki skenaariot oli pienempi päästö siihen verrattuna kontrolleihin, eli siihen tyypilliseen tuotantoon. Maitotuotos oli merkittävässä roolissa. Eli korkeimmilla tuotostasoilla maidon ilmastovaikutus oli pieni. Ja kun verrattiin kontrolliin, apilasäilörehu ja härkäpapu yhdessä pienensivät maidon hiilijalanjälkeä 5-6%. Kun taas rypsi korvattiin pelkästään härkäpavulla, tuotostaso pieneni, ja sen myötä maidon hiilijalanjälki nousi 2%. Olennaista on siten etsiä sellaisia tuotannon ratkaisuja, joilla tuotannon kannattavuus ei kärsi, eli jotta tällaisia rehustuksia voi ottaa tuotantoon, niin tuotostaso ja ikään kuin kustannukset ja ympäristövaikutukset tulisi löytää balanssi. Miten Leg for Lifeissa jatketaan tätä työtä? Tullaan sisällyttämään näihin arvioihin myös muita ympäristövaikutuksia, kuten rehevöityminen ja toisaalta viljelyalan tarve. Ja nämä tarkastelut tullaan sitten vielä tarkastelemaan yhdessä sosiaalisten vaikutuksien kanssa, eli pyritään löytämään sosiaalisesti ja ekologisesti kestävin skenaario, jonka pohjalta sitten suosituksia pystytään tekemään. Minun puolesta kiitoksia, ja tässä vielä esillä tutkimusryhmä, jotka on vastuussa tästä tutkimuksesta, eli siellä Leg for Lifein tutkijoita Luonnonvarakeskuksesta ja Helsingin yliopistosta. Kiitoksia.
No niin, päästään tuota keskustelemaan tästä sun esityksestä. Erot oli aika pieniä. Kyllä, kyllä. Ja yllättävänkin pieniä. Ikään kuin tartun heti tähän, mutta kun tarkasteltiin tosiaan lypsylehmää, ja ajatellaan, että se voi olla lähinnä se tilataso, eli ikään kuin se, että mitä siellä tilalla tapahtuu, ikään kuin rehujen viljely, siellä saatiin pienempiä päästöjä, ja ikään kuin se lypsylehmän ylläpitämiseen, ylläpitämisestä se lypsylehmän elinikä saatiin pienemmät päästöt. Mutta sitten nämä tuotostasot vaikutti sitten siinä niin merkittävästi, että sitten ne ikään kuin tasottu nämä erot loppujen lopuksi. Eli sillä tuotostasolla oli tässä sen verran suuri merkitys, että nämä erot tasottuu. Kuitenkin siellä nähtiin nämä trendit, että se tavallaan se palkokasvi siellä vaikuttaa tavallaan ilmastoystävällisempään suuntaan. Niin, että palkokasvi oli siellä viljelykierrossa kuitenkin, niin kun sillä oli aika tärkeä rooli. Tässä niin kun tavallaan tämä koko asia kombinoituu sinne, tai kulminoituu sinne lopputuotokseen, mutta varsinaisesti sitten ehkä sitä, että mitä siellä pellossa tosiasiassa tapahtuu, niin sitähän ei ilmeisesti tarkasteltu tässä ollenkaan. Ei. Voiko siellä vielä jollakin tavalla vaikuttaa siihen, että ne erot voisivat olla siellä suurempia? Kyllä, kyllä. Ja sanoisin, että nyt tässä tarkastelussa meillä oli ilmastovaikutus. Meillä tulee esimerkiksi se viljelyalan tarve. Voin sanoa, että silloin kun meillä on siellä se härkäpapu ja palkokasvi mukana, niin viljelyalan tarve on pienempi. Mm-hmm. Ja ikään kuin kun me saadaan parempia satotasoja ja muuta sitten ikään kuin sen esikasvivaikutuksen myötä. Ja nämä luvut, mitä me käytettiin näissä laskennoissa, on suoraan sieltä ProAgrian lohkotietopankista. Mm. Eli käytäntöjä, jotka on jo suomalaisilla tiloilla. Eli mitään sellaisia ihmeellisiä muutoksia ei tarvitse tehdä. Et nämä on jo ikään kuin käytännössä olevia keinoja. Mutta kyllä, useampia vaikutusluokkia sen rinnalle tarkastellaan ilmastovaikutusta. Hyvin herkästi tarkastellaan yhtä vaikutusluokkaa, ja se on herkästi se ilmastovaikutus, se on olennainen. Mutta ikään kuin biodiversiteettivaikutukset, rehevöittävä vaikutus olennaisena, ja tällaiset maaperän kuntoon vaikuttavat asiat, ja hiilen sitoutuminen ja maaperän hiili, niitä ei tässä tarkastelussa ollut mukana. Eli toistaiseksi ei pystytä ottamaan huomioon vielä LCA:ssa. Toivottavasti jatkossa pystytään paremmin tuomaan myös näitä asioita ja miten viljelytoimilla pystytään lisäämään sitä hiiltä sinne peltoon ja sitten myöskin ottamaan huomioon se siellä tuotetasolla. Eli tosiasiassa se, vaikka se ero on noin pieni, niin se on kuitenkin aika lupaava, koska niin kun nämä eläimet on, siellähän niin kun koko ajan pyritään nimenomaan sen maidon tuotannon niin kun mahdollisen, tai se maksimoimaan. Niin jos sielläkin saadaan eroja, niin siellä niin kun matkan varrella voi olla ehkä kohtia, jota voidaan edelleenkin parantaa niin, että sillä saadaan ehkä jotain pitkäaikaisvaikutuksia, jotain resilienssivaikutuksia, jotka vähän niin kuin jää pimentoon. Kyllä, kyllä. Ja ikään kuin sellainen, mitä näissä, ja mikä tavallaan Leg for Lifeissakin kantava ajatus on ikään kuin tämä kotimaisuusasteen nostaminen. Että ikään kuin se, että sellaisia asioita ikään kuin ei suoranaisesti tule esille ehkä näissä ilmastovaikutuksissa, ehkä sosiaalisten vaikutusten osalta saadaan jotakin osviittaa sieltä, mutta ikään kuin se, että mikä etu meillä on siinä, että meillä on kotimainen palkokasvi siellä ruokinnassa muutakin kuin sitten, että ilmastovaikutuksen osalta. Teillä tavallaan niin kuin luovuttiin sen kotimaisen rypsin osuudesta ilmeisesti, ja sen takia se laskettiin sillä keski-eurooppalaisella rypsillä. Joo, oletuksena oli ikään kuin tämä vertailu, että meillä korvataan tuontirypsiä, nimenomaan tuontirehuraaka-ainetta niin, että se oli niin kuin kotimaisella palkokasvilla. Että nämä hankkeen oletuksista. Niin. Onko teillä ollut nyt tai tuleeko tähän näitä muita ympäristövaikutusluokkia, tuleeko ne Leg for Lifeissa esille vielä? Joo, Leg for Lifeissa sisällytetään rehevöittävät vaikutukset ja sitten maan käyttö ikään kuin peltopinta-alan tarpeena. Kyllä. Eli näissä molemmissa
molemmissa oikeastaan nyt alustavia tuloksia, kun muistelen, niin, niin trendi on sama ja sitten ikään kuin se, että et palkokasvilla on etunsa sekä sitten sinne rehevöittäviin vaikutuksiin että sitten maankäyttöön. Kiitos. Joo, joo, tässä on, tämä on erittäin, erittäin mielenkiintoinen keskustelu, jota me jatketaan. Mutta nyt otetaan seuraava puhuja. Meillä on Anu Reinikainen. Puhu enemmän siitä yhteiskunnallisesta ja sosiaalisesta vaikutuksesta taas suhteessa tähän rehun tuotantoon. Ole hyvä, Anu. Hyvä, kiitos paljon Sirpa ja tervetuloa munkin puolesta. Eli mä puhun teille tänään vähän sosiaalisista vaikutuksista, kun Sanna puhui äsken tuossa näistä ympäristövaikutuksista. Ja tässä on lyhykästi tämän tutkimuksen tavoite. Eli se oli arvioida näitä eri rehuseoskenaarioita ja niiden sosiaalisiin vaikutuksiin. Nyt me puhutaan vähän enemmänkin tällaisista riskivaikutuksista. Ja nämä skenaariot pohjautuivat siihen, että vaihdellaan sitä raaka-aineen määrää ja sitten niitä tuontimaita. Ja me käytettiin tässä tällaista sosiaalisten vaikutusten elinkaariarviointimenetelmää. Puhutaan SLCAsta. Samalla lailla kun Sanna tekee niitä ympäristövaikutusten arviointia, niin pyritään mallintamaan myös sitten näitä sosiaalisia vaikutuksia. No nyt sitten, että mikä tämä sosiaalinen vaikutus nyt sitten on, niin yleisesti ottaen voidaan ajatella, että se on vaikutus, joka vaikuttaa jollain tavalla ihmisten hyvinvointiin. Keskustelua käydään tietenkin myös siitä, että miten me saataisiin eläinten hyvinvointi mukaan tällaiseen laskentaan ja tarkastelutapaan. Siitä on jo jotain tutkimuksia olemassa, mutta se on vielä vähän alkutekijöissä. Ylipäätänsä tämä menetelmä on vähän enemmänkin lapsen kengissä. Meillä on ohjeistusta, virallista ohjeistusta, mutta se ei ole samalla lailla niin standardoitu kuin tämä ympäristöelinkaariarviointi. Ja kun me käytetään tätä menetelmää, niin sitä voidaan käyttää hyvinkin eri tavoin, riippuen siitä, mikä on tutkimuksen tavoite, ja sitten toisaalta se, että mitä tietoa me ollaan käytetty siinä. On olemassa tällaisia tietokantoja, mitä pystytään hyödyntämään. Eli esimerkiksi tässä meidän hankkeessa me käytettiin Psilkaa ja sitten on myös olemassa toisen näköisiä tällaisia tietokantoja. Koska kun tehdään tällaista vaikutusten arviointia, niin se suurin työhän on siinä, että me jollain tavalla saadaan se tieto käyttöön ja se vaatii resursseja, rahaa, aikaa. Eli siinä mielessä tällaisten yleisten geneeristen tietokantojen käyttö on ihan hyvä homma. Tässä vähän siitä viitekehyksestä, että mitä tässä oikeastaan niin kuin tarkastellaan. No ensinnäkin siis meillähän ajatellaan, että meillä on erilaisia sosiaalisia vaikutusluokkia. Voidaan esimerkiksi puhua niin kuin ihmisoikeuksista, työoloista, terveydestä ja turvallisuudesta. Ja sitten nämä vaikutukset kohdistuu eri sidosryhmiin. Eli yleensä käytetään työntekijät, paikallisyhteisöt, yhteiskunta, kuluttajat ja arvoketjun toimijat. Nyt kun meillä on tätä uutta ohjeistusta tullut myös tähän menetelmään, niin siinä esimerkiksi lapset on myös otettu mukaan huomioon. Mutta käytännössä tämä toimii niin, että meillä on tietyt stakeholderit, meillä on tietyt vaikutusluokat, jotka niihin liittyy, eli nämä keihin nämä vaikutukset sitten kohdistuu. Ja sitten meillä on erilainen määrä indikaattoreita, millä me arvioidaan sitten näitä erilaisia vaikutuksia. Tästä Psilka-tietopankista voisi sanoa sen verran, että se on tällainen hyvinkin laaja, tällainen 15 000 sektoria ja liike 200 eri maata. Eli nyt tämä tarkastelee tai tuottaa tietoa maa- ja sektorikohtaisesti. Ja sitten siellä on myös erilaisia tällaisia taloudellisia tietoja, kuten sektoroiden tuottamat tuntityömäärät. Sitten nämä vaikutukset, niille on määritetty eri riskitasoja. Ja se vaikutusten arviointi pohjautuu hyvinkin laajaan tietoainoista. On käytetty paljon tällaista tilastotietoa WHO:n, World Bankin, ILOn materiaaleista. No sitten kun meillä on nämä riskiarvot, ne vielä sitten normalisoidaan eri näillä sektorin tuottamilla tuntityömäärillä, jolloin sitten tämä vertailu on mahdollista. No nyt vielä näihin skenaarioihin. Sanna puhui äsken noista skenaarioista ja me linjattiin näitä meidän skenaarioita vähän sitten sen mukaan, mitä Sannakin on tehnyt, eli jotta saataisiin näistä yhdenmukaisia. Ja todellakin meillä oli siis kaksi skenaarioa, jotka sisältää sitä rypsiä. Osa on kotimaista ja suuri osa on tuontia. Sitten meillä oli nämä kaksi muuta skenaarioita, jossa tämä rypsi on korvattukin sitten kotimaisella
härkäpavulla. Ja, ja sitten me käytetään tällaista hintadataa aika paljon ja sitä saadaan eri tilastoista. Palaan siihen vielä kohta. Ja sitten tästä systeemirajauksesta, eli niin kuin tuossa Sanna puhui, me katsottiin sitä alkutuotantoa, otettiin kuljetukset mukaan ja sitten se itse rehuseoksen tuottaminen. Tässä me nähdään ne meidän skenaariot, eli minkälaisia nämä rehuseokset oli. Ja tässä näkyy just tämä, että vaiheltiin sitä rypsin ja härkäpavun määrää. Myös apilla ja säilörehu sitten vähän vaihteli. Ja nyt tämä on mielenkiintoinen, kun me katsotaan näitä tuontimaita, eli mitä maita me käytettiin tämän rypsin tuonnin osalta. Tuossa aikaisemmin näkyy, että 80% oli sitä tuontirypsiä. Niin tässä on huomioitava nyt sitten tämä Ukrainan sodan vaikutus. Eli vuonna 2022 tapahtui sitten suuri muutos siitä, että mistä sitä rypsiä tuodaan, kun aikaisemmin se on ollut Venäjä, josta on tuotu paljon, niin nyt se Venäjän osuus sitten tietenkin tippui ja sitten siirtyi näihin muihin maihin. Saksan osuus nousi ja Puola myöskin. Mutta ehkä huomioitavaa, että vielä kuitenkin 23, niin Venäjältä sitten sitä tuontia silloinkin vielä oli. Tässä nyt näkyy se, että minkälaisilla lähtötiedoilla me ylipäätään operoitiin näiden skenaarioiden kanssa. Eli me tarvittiin erilaiset hintatiedot, mistä ne hinnat on otettu, ja sitten me tarvittiin nämä maat, mistä ne tulee, ja sitten prosenttiosuudet. Ja täällä tosiaan näkyykin se 80% osuus tuosta rypsin tuonnista, jolloin 20% on sitten Suomesta. Ja sitten tämän jälkeen me etsitään vielä sieltä Psilka-datapankista sellainen sopiva sektori, mihin me nämä sitten kohdistetaan. Ja tässä on sitten tietenkin vähän, voi olla omia haasteita, että löytyykö sellainen oikein hyvä sektori, mikä tätä kuvastaisi. Niin. Mutta että hyvin me pystyttiin kuitenkin sellainen myös löytämään. Tulokset näyttää nyt sitten täältä. Eli tämä kertoo nyt siitä, minkälaiset vaikutusluokat näissä eri skenaarioissa nousi esiin. Tässä on nyt se ensimmäinen, eli missä oli sitä tuontirypsiä suurin osa. Ja täällä me nähdään, että mitkä saa suurimmat arvot, niin ne on noin reilu palkkaus, korruptio tai sitten tällainen teollinen vedenkäyttö. Ja miten nämä pitää nyt sitten tulkita, mitä tämä tarkoittaa? No, ensinnäkin se, että esimerkiksi että tämä teollisuuden vedenkäyttö, se sidosryhmä, mihin se vaikutus kohdistuu, se riski, on paikallisyhteisöt. Ja mikä se riski on, niin se tarkoittaa sitä, että tällaisella sektorilla on niin kuin teollinen vedenkulutus sellaista, että se aiheuttaa myös riskiä esimerkiksi paikallisyhteisöille ja heidän vedenkäyttöönsä. Sitten taas, jos me katsotaan sitä reilua palkkaa, se kohdistuu työntekijöihin se riski, ja se tarkoittaa sitten tietenkin sitä, että on niin kuin riski siihen epäoikeudenmukaiseen palkkaukseen. Ja korruptio, se kohdistuu sitten taas arvoketjun toimijoihin, ja suurempi arvo taas kertoo siitä, että se mahdollinen vaikutus tai ilmiö on niin kuin yleisempää tällaisessa maassa ja sektorilla. No, tässä, eli jokaisesta näistä skenaarioista pystyttiin katsomaan samalla lailla nämä suurimmat riskivaikutusluokat. Ja tämä skenaario 2 oli se, missä oli myös sitä tuontirypsiä. Huomataan, että samat vaikutusluokat sielläkin nousee. Ja tässä on se skenaario 3, jossa oli sitä härkäpapua, eli korvattu sitä ulkomaista rypsiä. Ja ihan näyttää samanlaiselta, paitsi että nousee myös tällainen niin kuin mineraalien kulutus, mikä kohdistuu myös sitten tietenkin paikallisyhteisöihin. Ja sama asia huomataan tässä skenaario 4, mikä sisälsi just sitä kotimaista härkäpapua. No, tämä on ehkä se mielenkiintoisin, eli kun me laitetaan nämä kaikki skenaariot yhteen, pystytään katsoa sitä, että miltä ne näyttää. Ja tästä voidaan nyt heti huomataan, että toi sininen, mikä on se ykkösskenaario, jossa oli sitä tuontirypsiä eniten, niin se saa suurimmat arvot ihan jokaisessa näissä sosiaalisessa vaikutusluokassa.
Eli se on ihan järjestäen näyttäytyy sitten siltä. Jos me katsotaan sitten vielä vähän tarkemmin näitä skenaarioita, niin todellakin, niin kuin äsken sanoin, se rehuseos 1 saa korkeimmat riskiarvot jokaisessa vaikutuskategoriassa, ja se sisää suurimman osan sitä tuontiraaka-ainetta. Ja se 2, missä oli myös sitä tuontirypsiä paljon, sai taas sitten toiseksi suurimmat riskiarvot. Se 3 ja 4, jotka sisäsi sitä kotimaista härkäpapua, niin niissä ei ollut sitten taas eroa niin kuin tuontiraaka-aineiden osuudessa näissä skenaario 3 ja 4. Ja ero oli ainoastaan siinä, että apilan ja säilörehun osuuksissa. Nyt meidän pitää katsoa vielä sit niitä, että mitä ne indikaattorit näiden vaikutusluokkien takana on, eli minkälaisia indikaattoreita siellä on ollut. Ja tässä nyt sitten vaan näyttää, kerrotaan se, että tästä millä sitä reilua palkkausta on arvioitu. Eli nämä vaikutusluokat on vielä sellaisia, että niitä voidaan arvioida joko yhden tai sitten useamman indikaattorin kautta. Eli se vähän riippuu siitä vaikutusluokasta, minkälaisia indikaattoreita sieltä se PSILKA on sitten käyttänyt. Ja jos me nyt vielä katsotaan näitä 3 vaikutusluokkaa, jotka sai siis suurimmat arvot järjestään, niin voidaan vaan sit vielä todeta, että se oli todellakin, niin kuin, jos me katsotaan vielä tätä vedenkäyttöä tai teollista vedenkäyttöä, joka aiheuttaa sen riskin ehkä paikallisyhteisölle omaan vedenkäytön mahdollisuuksiinsa, niin me huomataan, että se oli ne skenaariot 1 ja 2, eli ne, jotka sisälsivät sitä tuontirypsiä, niin siellä nämä arvot nousivat suurimmaksi. Sitten taas tämä reilu palkkaus. Ihan sama homma, eli 1 ja 2, jotka sisältävät eniten sitä tuontirypsyä, niin myöskin tämän reilun palkkauksen suhteen ne arvot on siellä korkeimmat. Ehkä tässä voidaan todeta vielä se, että se Venäjän rooli ja osuus nousi niistä tuontimaista nimenomaan tämän reilun palkkauksen suhteen, mikä onkin ihan sillä tavalla niin kuin ymmärrettävää, kun me katsotaan esimerkiksi sitä, että mikä se maataloussektorin palkkaustaso Venäjällä on suhteessa vaikka muihin sektoreihin. Ja sitten korruption osalta sama homma, ne oli ne 1 ja 2 skenaariot, joissa niinku arvot tulee suurimmat arvot. Ja jos me mietitään vaikka tuota korruptioasiaa, niin jos me katsotaan tällaista korruption havaintoindeksiä, niin se tarkoittaa, ja jos mittakaava on se, että 0 tarkoittaa, että on paljon korruptiota ja 100 on, että sitä on hyvin vähän. Suomen luku on about 90 ja Venäjällä se on sitten suurin piirtein 30 tai vähän alle. Eli se on myös ihan niin kuin järkeenkäypää. No nyt tämä on tärkeä muistaa tämä asia, että kun me katsotaan näitä eri vaikutusluokkia, niin ne ei sinänsä ole vertailukelpoisia. Me voidaan ainoastaan sanoa, että ne vaikutusluokat, jotka saa suurimmat arvot, se kertoo siitä, että se ilmiö, esimerkiksi se reilun palkkauksen ongelmat, ne on yleisempiä siinä tietyssä maassa esimerkiksi. Mutta se ei ole välttämättä tarkoita sitä, että se on yhtään sen tärkeämpi. Vähän samalla lailla, kun me ehkä puhutaan ympäristövaikutuksista, että mikä on tärkeämpi, ilmastovaikutuksista vai biodiversiteetti, niin ihan samalla lailla ehkä näitä sosiaalisia vaikutuksia voidaan ajatella niin, että se arvottaminen ei tule niin kuin esiin tässä. Että sehän on sitten taas tietenkin esimerkiksi yritysten ajatuksissa oma hommansa miettiä se, että mitkä sidosryhmät, mitkä vaikutusluokat on meille kaikkein tärkeimmät. No sitten tietenkin tämä menetelmä on myös sellainen, että kun tämä peilaa aika paljon hintoihin ja määriin, niin se vaikuttaa siihen, minkälaisia tuloksia tulee. Et nythän me käytettiin tällaista yleistä hintadataa 3 vuoden keskiarvona, jotta me saadaan just se Ukrainan sodan vaikutus sieltä pois. Mutta esimerkiksi tässä eri hintatiedoilla ja määrillä niin voisi ehkä olla erilaisia tuloksia. Ja mitä sitten ja sitten tietenkin se, että kun me tehdään tällainen mallinnus, joka pohjautuu hyvin tällaisiin geneerisiin tietoihin, niin se ei kerro tietenkään yhdenkään yrityksen oikeasta toimitusketjusta yhtään mitään. Ja jos me halutaan jotain näille, niin tämä ehkä antaa sellaisen niin vihjeen siitä, mitä
mitä niin kuin kannattaa lähteä tutkimaan, jos me mietitään vaikka, että lähdettäisiin katsoa yrityksen ihan omaa toimitusketjiin, niin tämä antaa sen niin kuin arvion siitä, että okei, tällaiset asiat saattaa siellä nousta, mutta sitten se on niin kuin tarkemman selvityksen paikka katsoa se sitten enemmän läpi tarkemmin. Ja ehkä tämä kertoo sen, että todellakin tämä niin kuin, että mistä maasta, mikä on se alkuperämaa, mistä se raaka-aine tulee, niin on syytä tarkastella nimenomaan sitä. Ja monestihan yritykset, niillä on omat failit siihen, että mitkä niitä riskimaita on. Mutta mitkä riskit siellä sitten nousee, niin se on hyvä aina myöskin selventää. Ja mitä hyötyä tästä nyt sitten ylipäätänsä on? Niin se nimenomaan, niin kuin äsken sanoin, niin se auttaa tunnistaa ehkä niitä vaikutuskategorioita ja kriittisiä kohtia siellä tuotantoketjussa. Ja toiseksi se tarjoaa sitten tietoa päätöksenteon tueksi. Eli jos esimerkiksi arvioidaan, että mikä se meidän toimitusketju on ja mistä maasta se tulee, onko meillä vaihtoehtoja, mikä kannattaisi ehkä sitten ottaa. Ja tämä on todellakin riskien hallinnan työkalu, eli liittyy myös tällaisiin maiden riskeihin. Näitä tuloksia on tietenkin voidaan käyttää siinä oman toimitusketjun, tuotantoketjun kehittämisessä, mutta että myös ulkoisessa viestinnässä, miten me kerrotaan meidän omille sidosryhmille. Tässä ehkä vielä vähän sitten niin kuin tulevaa, että no miksi tämä on tärkeää, miksi on tärkeää ottaa näitä sosiaalisia vaikutuksia kanssa mukaan, niin on ylipäätänsä niin kuin laajalla tasolla meillä on nämä kestävän kehityksen globaalit tavoitteet, johon kaikki kansakunnat on sitoutunut. Yritykset käyttää nämä, että yrityksillä on merkittävä rooli, jos me ajatellaan meidän yhteiskuntaa. Eli se on sillä tavalla tärkeää. Ja esimerkiksi sitten, jos me mietitään niin kuin EU-tasoa ja EU-politiikkoja, niin niihin kaikkiin liittyy kuitenkin nämä SDG-tavoitteiden saavuttaminen. Ja niissähän olennaista on se, että me mentäisiin kohti sellaista vahvaa kestävyyttä. Ja sillä mä tarkoitan sitä, että meillä on siis sekä ympäristösosiaaliset että taloudelliset näkökulmat mukana. Ja me pyritään ehkä etsimään niitä tasapainotiloja sen suhteen. No kuitenkin siis tästä lainsäädännöstä vielä sen verran, että nythän EU:n, no ensinnäkin se vielä, että kestävyys, sehän kääntyy vastuullisuusasioiksi yritystasolla. Ja nythän EU:n tällainen vastuullisuus, tai on katsottu, että tämä vastuullisuuslainsäädäntö ei sellaisenaan riitä, nämä vapaaehtoiset toimenpiteet ei ole tarpeeksi, täytyy myös kehittää sitä lainsäädäntöä ja tiukentaa sitä. Ja siihen liittyy muun muassa tällainen huolellisuusvelvoitedirektiivi, mutta että myös erilaiset yritysten raportoinnin vaateet. Ja tämä huolellisuusvelvoite tarkoittaa sitä, että yritysten yhä enemmän täytyy tietää siis sekä niistä ympäristöasioista että myös ihmisoikeusasioista ja ehkä näistä sosiaalisista vaikutuksista. Ja nimenomaan se, että pystytään tunnistamaan ne, pystytään ennaltaehkäisemään, vähentämään, estämään niitä. Ja tämä tietty antaa sen haasteen sille ylipäätänsä, että mitäs me nämä tunnistetaan, miten me nämä mitataan, mistä se data tulee. Ja ylipäätänsä tämä vastuu, se tulee valumaan ihan koko toimitusketjuun. Ja tämä on tietenkin haasteellista sen takia, koska on monia alihankkijoita. Eli tullaan taas siihen tiedon saatavuuden haasteeseen. Mutta ylipäätänsä voidaan sanoa, että tämä SLC on myös yksi menetelmä, jonka avulla näitä sosiaalisia vaikutuksia voidaan ottaa haltuun ja päästä eteenpäin, kun edistetään tällaisten kestävien ruokajärjestelmien syntymistä. Kiitos paljon. No niin, tämä oli super mielenkiintoinen. Silloin kun olin jäämässä itse työelämästä eläkkeelle, niin tämä oli mulle haave, että sosiaalisiin vaikutuksiin päästäisiin myöskin LCA-järjestelmällä
kiinni ja sitten biodiversiteettivaikutuksiin, mutta nyt tässä tuli nämä sosiaaliset vaikutukset ja tässä on tosiasiassa kysymys siitä, että missä mitassa meillä ulkoistetaan meidän ruokalautasen sosiaaliset, yhteiskunnalliset vaikutukset. Siitähän tässä on kysymys samalla tavalla kuin ympäristövaikutusten osalta. Aika paljon puhuttu siitä, että kuinka paljon meillä ulkoistetaan esimerkiksi vesijalanjälkeen muualle. Ja tässä tätä sosiaalista vaikutusta. Eli erittäin mielenkiintoinen asia siinäkin suhteessa, että silloin kun Suomessa ruvettiin puhumaan lähiruoasta ja lähiruokahankinnoista, lähiraaka-ainehankinnoista, niin silloinhan ensin meillä oli semmoinen tulkinta siitä, että sosiaaliset kysymykset ei saa vaikuttaa millään tavalla, joka oli aivan hämmästyttävä asia. Että oikeastaan kaikkia muuta vaikutuksia siellä sai olla, mutta ei näitä sosiaalisia vaikutuksia. Ja onneksi siitä nyt aika nopeasti siitä tulkinnasta päästiin eroon. Mutta miten sä sanoit, että on lapsen kengissä, mutta minkä verran tätä tehdään ylipäänsä? No siis koko ajan tulee enemmän tieteellisiä artikkeleja ja tutkimuksia, että on käytetty tätä SLC-menetelmää. Mutta ne vaihtelee vähän silleen, että se on tosi paljon riippuvainen siitä, että mitä silloin on haluttu nyt sitten tutkia. Ja just se, niin kuin sanoin, että mitä tietoa on sitten oikeastaan käytetty. Ja nyt se yksi asia, mihin en tuossa nyt vielä viitannutkaan, niin on nämä referenssiasteikot. Eli miten me päästään, niin kuin miten me aina muodostetaan se, että mikä nyt on hyvä tai huono. Eli se vaatii sitä kehittämistä ja siellä on tiettyjä niin kuin menetelmällisiä asioita, mitä pitää vielä kehittää. Mutta yhä enemmän niitä on tulossa myös. Onko siellä joku niin kuin tavallaan kärjiorganisaatio, joka nyt tällä hetkellä tätä niin kuin tätä kehittämistä tekee? No siis italialaiset on ainakin niin kuin tosi hyviä tässä. Hyviä, joo. Niin, joo. Tuleeko näitä artikkeleita, niin kuin, tuleeko niitä pari kahdessa viikossa, tai siis minkälaisella, osaatko yhtään sanoa, että minkälaisella niin kuin rytmillä niitä tulee? Mä en osaa, toi oli vaikea. Mä kysyn tätä vaan sen takia, että kun mä muistan silloin kun meillä tuo LCA-tutkimus aloitettiin, niin silloinhan 90-luvun lopulla, niin silloinhan LCA-artikkeleita ruokaan liittyen tuli ehkä muutamia vuodessa. Just. Eli sehän oli niin kuin ne suurimmat artikkelit tai suurimmat otsikot tuli siihen aikaan laivanrakennuksesta ja lastenvaipoista ja jostain tämmöisestä, mutta sitten alkoi tulla näitä, että ne tuli muutama vuodessa ja sitten niitä tuli muutama kuukaudessa ja nythän kukaan ei enää pysty laskemaan, kuinka paljon niitä tulee tällä hetkellä. Eli se oli aika eksponentiaalinen kasvu siinä. Just, joo, siis kyllä tulee siis paljon ja useampia. Ehkä se on ollut sellainen, että ehkä enemmän tuota menetelmää on käytetty niin kuin vaikka jossain teollisuudessa, autoteollisuudessa, tekstiiliteollisuudessa, koska siellähän niin kuin ne riskit on niin, puhutaan ihmisoikeuksista ja muista. Niin se on sieltä sitten valunut, että nythän on niinku ruokaa tai ruokaraaka-aineisiin liittyvää artikkeleita, vaan itse asiassa ihan kunnolla olemassa. Joo, kyllä. Joo, se on tosi hyvä, koska silloin siitä saa niinku, silloin muodostuu se tutkijayhteisö ja pääsee asioihin kiinni. No, miten sä arvioisit sitten nämä tietokannat, eli niin kun, millä tavalla niitä kehitetään? Kerätäänkö niihin? Onko siinä joku verkosto, joka kerää sitä tietoa? Ja miten ne päivittyy? Miten ajatus? Joo, kyllä niitä päivitetään niin kuin koko ajan, että aina tulee niin kuin uutta versioa sitten ostettavaksi. Joo. siinä mielessä se on. Ja sitten siihen voi myös, niin kuin, myös itse niin kuin osallistua. Jos on sellaista jotain dataa. Tätä mä just tarkoitin, että ne ottaa vastaan myöskin, jolloin se kokoaminen on tietysti paljon nopeampaa, kuin vaan tietyillä kriteereillä otetaan sitten vastaan uutta tietoa. Mutta ehkä se niin kuin ongelma sillä ylipäätään, jos me mietitään sosiaalisten vaikutusten tai vaikutusluokkien tarkastelua, niin
Niin se ongelma voi olla se, että kuinka hyvin ne sopii tänne niin kuin Pohjois-Eurooppaan. Kyllä, kyllä. Siinä tulee aina tämä konteksti. Eli vähän niin kuin se ajatus siitä, että joka puolella on niin kuin sosiaalista ongelmaa ja riskiä, mutta ne on vain erilaisia. Että ei meidän niin kuin Suomen sektori yhtään välttämättä. Tai siis, että meillä on ihan samanlaisia juttuja täällä. Ja ehkä tuossa nyt vielä unohdin itse asiassa sanoa tuosta, että jos joku ihmettelee, että minkä takia ne Suomenkin osalla nousee ne tietyt palkit siellä, niin se tarkoittaa sitä, että okei, että esimerkiksi se korruptio, niin se ei välttämättä näy tässä, että meidän Suomen maataloussektori se tuottaa, vaan se tulee niiden taustalla olevien toimitusketjujen kautta. Kyllä, kyllä, kyllä. Kyllä. Joo. Eli sen unohdin tuossa vielä sanoa. Joo. Joo, erittäin jännittäviä tuloksia sieltä tulee. Onko siellä niin kun, oletko sä tyytyväinen siihen, että minkälaisia tavallaan niin kun, tämä repertuaari, millä mitataan, onko se riittävän laaja? Niin, se on ehkä vähän se just, että kuinka hyvin ne sitten niin kun sopii niin tänne niin kuin, että siis, että mehän näyttäydytään aina hyvänä niin, monissakin asioissa. Niin, että se on kuitenkin niin kuin just, miten koetaan epäoikeudenmukaisesti, se on hyvin kulttuurisidonnainen. Kyllä. Myöskin, että miten se niin kuin, sama asia voidaan luokitella eri yhteisöissä just eri tavoin. Tavoin samalla tavalla kuin tietysti ympäristövaikutukset on, että niiden vesijalanjälki muodostuu niin kuin erilaisilla eri tilanteissa niin erilaista lähtökohdista. Mutta meillä on yleisökysymys tulossa. Millaisia tuloksia odottaisit, jos olisikin verrattu tuontisoijaa ja kotimaista härkäpapua, vaikka soija ei liitykään nautaketjuun? Karetta kysyy. Jos olisi soija ollut tuontisoija sen tuonti keskieurooppalaisen rypsin siellä. Sitä tässä varmaan tarkoitetaan. Sosiaalisten vaikutusten, ympäristövaikutusten osalta. No, niin, kummatkin vai? Niin, joo. Sojahan liittyy merkittävästi sitten ympäristövaikutuksia. Ei välttämättä niinkään ilmastovaikutus. Siellä on maankäytön muutos, jolla on erittäin suuri merkitys. Joka voi, riippuen sitten soijan alkuperäistä, sä tiedät enemmän näistä alkuperäasioista, mutta ikään kuin se, että onko se etelä-amerikkalaista, onko se brasilialaista, pohjois-amerikkalaista tai tuleeko se jostakin muualta. Sillä alkuperällä on tosi iso merkitys sille, että onko sillä suuret ilmastovaikutukset. Tai niin kuin ollaan meidän tarkastelussa aikaisemminkin todettu, että vesijalanjälki ja ilmastovaikutukset voi ollakin ristiriitaiset keskenään. Ja ikään kuin sitten mennään näihin asioihin, että sillä alkuperällä on tosi iso merkitys, missä se on tuotettu. Ja vastaavasti varmasti sitten myöskin sosiaalisten vaikutusten osalta. Joo. Eli varmaan olisi ollut niin kuin tullut todellakin niitä eroja, riippuen nyt tietty siitä, että mistä se soija olisi niin kuin tullut. Onko se Brasiliasta, onko se kuitenkin Euroopasta, onko se tuolta Kanadasta, mistä se olisi sitten tullut. Mutta niin, että ilman muuta olisi ollut niin kuin isommat erot, kun me verrataan tätä Keski-Euroopan. Nämä nyt oli kuitenkin Keski-Euroopan maita. Mitä niin, ja se rypsi on kuitenkin siinä viljelyjärjestelmässä, niin kuin siinä samassa viljelyjärjestelmässä, missä viljat ja muut on. Että se ei ehkä niin, se ei ole niin sillä tavalla niin kuin erillinen, varsinaisesti silmään pistävä tuote. Totta, erinomainen kysymys oli. Hyvä kysymys. Ja sikäli vaikka ei maitoketjuun, suomalaiseen maitoketjuun sikäli liitykään, mutta liittyy suomalaiseen eläintuotantoon broilereissa ja rehuissa, niin tyypillisesti käytetään kyllä soijaa. Nautaketjussa ei käytetä. Mm. Et se on ikään kuin edelleenkin sitten nautakarja tuotannon etuna, että et siellä soijaa ei. Mä muistelen kun broilerista oli tämä biodiversiteettivaikutus, monimuotoisuusvaikutusjuttu, niin mun käsittääkseni siinä nimenomaan se soija tuli aika vahvasti esille. Silloinkin ikään kuin ne oletukset, mitä tehdään ikään kuin se alkuperän osalta. Niin, Eli on hyvin olennaista tietää tavallaan, millä alueella soija on tuotettu. Kyllä. Tuohon vielä liittyen, kun me käytetään näitä tällaisia yleisiä tietokantoja, niin nehän ei kerro niin kuin mitään sit taas niin kuin paikallisista olosuhteista.
kun ne katsoo sitä maata ja sektoria. Eli se on aina niin kuin se, että maan sisälläkin, sektorin sisällä. Et sen takia se omien toimitusketjujen tarkastelu on niin kuin erinomaisen tärkeä. Joo, eli samahan se on. Ehkä ympäristövaikutuksessa päästään vähän paremmin siihen alueelliseen niin kuin linkittämään ne tulokset tai sitten ne tulokset, mitä käytetään niin siinä alueellisessa kontekstissa, että sosiaaliset vaikutukset jää vielä aika lailla semmoisten yleisten isojen tietokantojen kantojen varaan. Onko meillä niinku tavallaan, onko Pohjoismaissa, Pohjois-Euroopassa, onko jotain liikettä tavallaan siihen, että meillä olisi tämmöistä omaa sosiaalisten vaikutusten mittarointia millään tavalla alkamassa tai niiden indikaattorien tuottamista alkamassa? No siinä on, mä useampi vuosi on niin kuin puhuttu aina tätä, että kuitenkin nämä vaikutusluokat sitten niin kuin istuu tänne, mutta en mä tiedä ainakaan, että olisi jotain omaa niin kuin pohjoismaista kontekstia. Se on hirvittävän hyvä juttu ja hirvittävän hyvä, niin kuin, jos miettäisiin yhteistyötä eri pohjoismaisten tutkimusorganisaatioiden kanssa esimerkiksi. Eikä siinä ei ole se tutkijoiden kriittinen massa vielä kasvanut niin korkeaksi, että olisi sitten voimia ruveta yhteisillä voimilla sitä tekemään. Mutta sehän on hyvä aloite nyt tässä Lukelle. Niin, se on hyvä aloite. Ja ymmärränkö oikeastaan sosiaalisten vaikutusten arvioinnista ikään kuin se, että kehitettävä olisi nimenomaan siinä, että me pystyttäisiin tunnistamaan tavallaan saman maan sisällä erilaisia tavallaan sosiaalisia vaikutuksia, että tällä hetkellä nämä nykyiset menetelmät, että siellä ei resoluutiota riitä tavallaan siihen, että pystyttäisiin verrata suomalaista nautaketjua ja suomalaista sianlihaketjua. Kyllä. Esimerkiksi, että siellä ei eroja. Joo, eli kun ne kaikki, niin kuin tuossa oli puhe, niin siis kun se on maa- ja sektorikohtaista dataa, eli sitten kaikki kaatuu sen yhden maataloussektorin sisälle periaatteessa. Joo. Eli sen takia nämä on niin kuin tällaisia yleisiä geneeristä tietoa. Tämä antaa sen niin kuin tietynlaisen niin kuin vihjeen siitä, että hei, okei, nämä asiat ainakin kannattaa. Niin, ja kyllä se nostaa joka tapauksessa, ainahan se, että saadaan niin kuin noita tuloksia, mitä sä tuossakin esittelit, että saadaan niin kuin niitä tuloksia esitettyä, niin se joka tapauksessa nostaa sen keskustelun siitä, että vaikkapa sitten se olisi se tyrmäys, että nämä ei ole oikeita tai nämä on vääristyneitä tai mitä sitä sanotaankin. Se nostaa kuitenkin sen keskustelun asiasta ja ehkä kuitenkin sysää sen, että siihen asiaan ruvetaan kiinnittämään huomiota. Mm. Et jos ei ole niinku edes niitä alkuperäisiä tai alkeellisiakaan tuloksia, niin se asia ei kyllä herätä sitten kovin paljon kiinnostusta. Joo, ja onhan meillä niinku esimerkkejä just tästä niinku toisilla kotimaisilla sektoreilla esimerkiksi ihmisoikeuksiin liittyvistä kyllä. asioista, mitkä on noussut esiin. Eli et ei niin kuin ole maata, jossa ei olisi jotain. Et kyllä se niin kuin näin menee. Ja kyllä mä osallistuin Ruotsissa, sen Ruotsin maataloustrategiaan, semmoiseen valmistelutyöhön joskus luokkaa 10 vuotta sitten. Ja silloin Ruotsissa niin kuin keskusteltiin hyvin paljon just tästä ulkoistamisesta. Ja siinä oli niin kuin tavallaan oli myös mittaroitu sitä, että kuinka paljon Ruotsin maatalous on ulkoistanut ympäristövaikutuksia ja myös sosiaalisia vaikutuksia. Ja heillä se oli mun käsittääkseni, että se Ruotsissa jopa aiheutui vielä vähän tämmöisen käännösliikkeen, eli ruvettiinkin niin kuin suorastaan jo Tukholman tasolla niin olevaa maataloutta niin vähän verestämään uudelleen, kun se oli silloin, kun EU:hun liitetty, niin se oli painunut sinne Skåneen kaikki, että oikeastaan muulla maataloudella ei ollutkaan sitten merkitystä. Eli kyllä ruotsalaiset ainakin silloin 10 vuotta sitten niin aika paljon tästä silloin keskusteli, että mitä se tavallaan merkittää ja oli tehnyt sitä tuloksia. No miten sitten,
jos menee sinne ympäristövaikutusten osalta, niin miten sä, kun sä näet nyt tämän sosiaaliset vaikutukset, mitä asioista niin sulla Sanna tulee mieleen? Eli, kun heijastellaan näitä niin, tuloksia nyt keskenään oikeastaan, että et kyllähän siellä niin ikään kuin se ulkomainen raaka-aine, jos me ajatellaan, että se on se rypsi, ja ikään kuin samat asiathan sieltä nyt sitten jossain määrin nousi. Ne oli aika tasapeleissä, oli ikään kuin se rehu, missä oli rypsiä, ja sitten ikään kuin se härkäpapu ja apila. Et ikään kuin se, että tämä nyt ehkä tukee siihen suuntaan. Et ikään kuin sen kotimaisen palkokasvin lisääminen on kannattavaa. Ja ikään kuin se, että vaikka me nyt ilmastovaikutuksessa ei hirvittävän suurta eroa nähäkään, niin nämä yhdessä tavallaan on kuitenkin samansuuntaisia. Eli sitten sinne tukemaan sitä kotimaista palkokasvin käyttöä. Esikasvivaikutuksia me ei otettu apilarehulle esimerkiksi ilmastovaikutuksen osalta huomioon sikäli, että siellä tavallaan apilarehun tuotannossa on hyvin alhaiset panoskäytöt, ja ne tavallaan heijastuu sinne sitten, että se peltoviljelyn päästö sitä kautta osoittautuu pieneksi, että ikään kuin se palkokasvivaikutus sitten säilörehun osalta tulee sieltä. Mutta ikään kuin mietin, että toi LCA ylipäätään menetelmänä on ikään kuin sellainen, että se ottaa hyvin huomioon näitä ulkostettuja vaikutuksia. Eli kun tarkastellaan koko tuotantoketjua, kaikkia panoksia mukaan lukien sitten ne maan ulkopuolelta tulevat panokset. Eli jos verrataan vaikka nyt sitten kasvihuonekaasuinventaarin menetelmiin, joka tarkastelee Suomea kokonaisuutena, ja silloin herkästi ikään kuin se ajatus voi olla, että no, jos me ostetaankin kaikki ulkopuolelta, niin meidän maasta ei synny näitä päästöjä. Eli tavallaan se, että elinkaariarviointi ottaa huomioon sitten nekin panokset, mitkä tulee sitten maan ulkopuolelta. Ja myöskin arvioidaan tasa-arvoisesti, että ikään kuin se, että jos Suomessa aiheutetaan suuria päästöjä peltoviljelystä, niin ne myös huomioidaan sillä. Kyllä. Tuosta tuli vielä mieleen, kun mietitään vaikka meidän suomalaista maataloussektoria, niin kuinka paljon kuitenkin on sitä tuontipanosta, kemikaalit, lannoitteet, energia. Eli tämähän on niin kuin myös se huoltovarmuuskeskustelu, omavaraisuus liittyy tähän näin. Joo, siis aikaisemminhan meillä se omavaraisuuskäsitys oli aika niin kuin virheellinen suorastaan. Eli me puhuttiin, että meidän ruoantuoto on yliomavaraista. Ottamatta yhtä huomioon, että silloin elettiin vielä tätä fossiilisen polttoaineen aikaa, että kaikki fossiilinen polttoaine oli tuontitavaraa. Ja hyvin paljon muuta oli tuontitavaraa, että sitä termiä käytettiin kyllä aika virheellisesti, mutta nyt se on korjaantumassa. Nyt meillä on yleisökysymys taas. No niin, kiitoksia vaan, että olette kokeneet esitelmän niin kuin mielenkiintoiseksi. Joo, tämä naudanlannan merkitys mineraalilannoitteiden korvaajana silloin, kun todella niin kuin pyritään näistä synteettisistä lannoitevalmisteista pääsemään eroon, niin siitä en todellakaan osaa varmaan kuulijajoukossa on paljon muita, jotka osaa paljon tarkemmin kertoa siitä tai on paljon tarkempi tieto siitä, että mikä se lannan erilaisten käsittelyjen jälkeisen lannan ravinteiden käyttökelpoisuus on ja millä aikavälillä se tapahtuu ja niin poispäin. Mutta joka tapauksessa halusin esittää sitä, että niitä ravinteitahan siellä naudan ja kaikissa lannoissa on. Se mikä meillä on varmaan vielä, meillä on paljon tekemistä sillä, että mikä se lannan vaikutus siinä maaperässä, sen maaperän mikrobistossa on. Et nythän meillä on, kun me puhutaan sitä regeneratiivisesta viljelystä ja hiilen kerryttämisestä maahan,
niin sitä hiiltä on siellä hyvin monessa muodossa siellä maaperässä. Mm. Se voi olla niin kuin ihan tämmöisenä inerttinä, suurin piirtein niin kuin reagoimattomana kuolleena hiilenä, tai se voi olla sitten erilaisissa organismeissa ja hyvin niin kuin aktiivisen, biologisesti aktiivisissa niin kuin rakenteissa siellä maassa. Ja nythän tällä hetkellä tämä meidän uusi CAP-sovellutus, eli siellähän on mahdollisuus käyttää tämmöistä tavallaan niin kuin laajaa maaperäanalyysiä, jota me tosiasiassa elonkierron puitteissa jo viime syksynä käytettiin. Ja saatiin sieltä niin kuin suuri joukko niin kuin tavallaan tuloksia siitä, että missä muodossa se meidän hiesusavimaan hiili oli ja kuinka biologisesti aktiivista se meidän maaperä on, joka sitten taas liittyy siihen sen maan kasvukykyyn kaiken kaikkiaan, sen muokkautuvuuteen, käsiteltävyyteen kaiken kaikkiaan. Eli sieltä tällä hetkellä niin minusta se komponentti on oikeastaan niin kuin erittäin tärkeä meidän uudessa maataloustukijärjestelmässä, mutta vaatii kyllä aikamoista asiantuntemusta. Kun puhutaan siitä, että mitkä siellä on kalsiumin ja magnesiumin väliset suhteet, onko siellä riittävästi rikkiä, mikä se tosiaan sen biologinen aktiivisuus siinä orgaanisen hiilen osalta on, mutta ollaan oikealla tiellä. Siellä tehdään niin kuin erittäin hyvää työtä tällä hetkellä ja se oikeastaan näistä varsinaisesti kaupallisista kierrätettävissä lannoitteista, niin siellähän tulee eteen se, että tosiasiassa niiden synteettisiin lannoitteisiin nähden niiden typpipitoisuus on aika alhainen. Että siellä on typpipitoisuudessa viikkutaan 10% paikkeilla, kun sitten synteettisissä ravinteissahan me on totuttu, että siellä on 20-26% ja niin poispäin. Eli se ravinteiden käytön, että karjan lanta tavallaan niin kuin siihen lisättynä, niin on ainakin, niin kuin, voisi kuvitella, on hyvin käyttökelpoinen lisää. Muistan jopa sen ajan, jolloin karjalantaa ajettiin metsään, silloin kun nämä lannoitteet tosiasiassa niin kun lähti tuli markkinoille, niin ne, koska ne, niiden käyttökelpoisuus tai niin kun käyttö oli niin paljon helpompaa, rakeista lannoitetta levitettiin, niin ne karjalantaa suorastaan ajettiin metsään, joka oli niin kun tietysti siinä huumassa, niin sen ymmärtää, mutta täysi järjettömyys. Eli tällä hetkellähän karjalantaa prosessoidaan, niin kun tavallaan otetaan siitä sitä hiiltä energiaksi ja sitten saadaan se jäännösmassa sieltä, jossa ne ravinteet on, millä tavalla sitä käytetään. Niin kyllä sillä sektorilla meillä on sitä, että millä tavalla me saadaan kääntymään tämä ruokajärjestelmä vähän niin kuin uuteen asentoon, niin sillä on paljon. Paljon mun mielestä tekemistä. En tiedä, että oletteko te Karjalannasta tehnyt tai sen kanssa, miten se liittyy näihin LCA-kuvioihin? No ei varsinaisesti suoranaisesti, mutta kyllä ikään kuin sen mukaan laskeminen, ikään kuin niin sekä tavallaan sen maaperän kunnossa pitämiseksi ja ikään kuin sen niitä positiivisia asioita, mitä tällä hetkellä ei pystytä ottaa. Tällä hetkellä katsotaan, että sikäli kun siellä on typpeä ja fosforia, siitä tulee päästöjä siinä, missä siitä mineraalilannoitteistakin. Mutta mineraalilannoitteen tuotantoon liittyy sitten ne tavallaan ne tuotannon päästöt. Ja sitten toisaalta erilaiset sosiaaliset vaikutukset, mitä siellä tulee sitten taustalta. Mutta ikään kuin se, että et meillä on kuitenkin karjalanta on suoraan ikään kuin sellainen täysin omavaraisuuteen tavallaan, jos sitä termiä nyt voi käyttää, niin ikään kuin sellainen sitä tukeva ja sitten kierrätystuote,
Sehän siinä pelkän lietelannan levityksessä on se, joka niin aika suuresti arveluttaa, jos menee semmoisen lietelantaketjukoneistuksen rinnalle seisomaan ja suurin piirtein niin kuin sen pyörän keskiosaan nenänsä saa ulotettua. Mm. Eli se, että miten hirvittävä järjeketju ja joka ei voi olla aika lailla tiivistämättä niitä alueita, missä sillä sitten joudutaan ajamaan. Eli, ja se energiamäärä, mikä siihen tulee, siihen joudutaan käyttämään. Että se on jotenkin tuntuu, että se on aika arveluttava siellä. Mm-hmm. Mutta tästä päästiin hyvin kääntämään tätä keskustelua siihen, kun sanoit, että lasketaan tavallaan niin kuin ne kuormitusvaikutukset. Niin missä vaiheessa sen ympäristö... niin kuin tavallaan kädenjäljen kehittäminen on. Missä vaiheessa ollaan siinä, että saadaan myöskin niitä positiivisia vaikutuksia? No se joo. Minä olen keskittynyt jalanjälkiin. Joo, en osaa sanoa. Jotakin löpeä olen tässä viime aikoina tai otsikoita lukenut, että kehitystyötä tehdään, mutta miten sitä pystytään ottaa huomioon tai näitä kaikenlaisia kompensaatioita tai miten päästään neutraaliuteen, niin ei, minä pysyn täällä päästöpuolella. Ne on ikään kuin yksinkertaisempi laskenta kun meillä on tuotantoketju ja sieltä syntyy päästöjä, niin ikään kuin ne päästöt lasketaan, mitä sieltä syntyy. Joo. Muut voi keskittyä sitten näihin kädenjälkiasioihin. Niin, siihen kompensointiinhan se tietenkin liittyy. No entäs sosiaalisella puolella? No mä en tiedä, mitä jälkiä, missä mä oon nyt mukana, mutta eikä niitä kädenjälkiä. Siis onhan niitä tehty. Nimenomaan yrittää etsiä niitä niin kuin positiivisia puolia ja muita, niin. Mutta mä en ole sinänsä siinä. Joo. Keskustelussa niinkään mukana, mutta ehkä tuossa nyt, jos mietitään nyt vaikka mitä me tehtiin tässä hankkeessa, niin totta kai, että okei, että jos ei löydetä niitä riskejä, mutta niin nehän on niinku positiivisia asioita, että me ollaan hoidettu hyvin tämä, meillä on joku reilu palkkaus kunnossa ja muuta, että se on vaan mun mielestä sen, että todennetaan, että näin se asia on, niin sitä kautta se tulee. Ikään kuin sama miten esimerkiksi vaikka jalanjälkiasioissa missä meillä on pieni vaikutus ja sitten nähdään, että no tarviiko näitä edes arvioida, kun vaikutus on niin pieni, mutta sitten kun aletaan vertaamaan johonkin kansainvälisiin tuotteisiin tai muualle, niin niiden arvo kyllä nähdään sitten kyllä. Suurena, on voitava osoittaa myöskin ne kohdat, missä toimitaan jo hyvin. Joo. Niin, nimenomaan käyttää sitten niinku positiivisena puolena siitä, ja toi vesikysymyshän niinku globaalisti tulee olla varmaan ihan eri roolissa. Kysyn tämän sen takia vaan, että silloin jos me joudutaan niin kuin enemmän ja enemmän paneutumaan ruokaturvaan, niin silloinhan me joudutaan niin kuin tavallaan ehkä rakentamaan sitä näillä positiivisilla kädenjäljillä. Mutta meillä on yleisökysymys tulossa. Huomioidaanko vaikutukset hiilinieluihin LCA-laskennassa? Joskus huomioidaan, joskus ei. Meillä ei toistaiseksi olla huomioitu. Ajatuksena hiilinielut joo, kyllä, mutta puhutaan mieluummin taseesta. Eli kun LCA:sta puhutaan, me halutaan ottaa se koko järjestelmän rajaus. Ja mitä siihen nyt sitten sisältyykään. Ja sikäli jos puhutaan vaikka nyt sit maidontuotantoketjusta, meidän täytyisi ottaa kaikki ne rehut siihen mukaan. Eli ei pystytä keskittymään pelkästään siihen nurmen tuotantoon ja niihin positiivisiin asioihin, vaikka se kiva onkin. Mutta ikään kuin se, että et me otetaan paitsi ne positiiviset asiat, se hiilinielu, mahdollinen nielu, jos puhutaan Suomen tavallaan ei niinkään pysyvistä nurmista, vaan ikään kuin tietyn jakson välein uudistettavista nurmista. Mutta sitten meillä syntyy yksivuotisista kasveista, mitä siellä rehuseoksessa on, eli ohra tai kaura nyt tässä näissä skenaariossa, niin ikään kuin niiden viljelystä syntyy sitten myöskin niitä maaperäpäästöjä. Eli puhutaan todennäköisesti siitä, että näiden tuotteiden hiilijalanjäljet nousee, sikäli kun otetaan maaperäpäästöt tähän päälle, ne kasvaa, mutta sitten kun verrataan nautaketjun tuotteita muiden
tuotantoketjujen tuotteisiin, esimerkiksi nyt sitten vaikka sianliha tai, tai ihan kasvipohjaiset tuotteet, niin näiden erot tulee kapenemaan. Eli, eli ne ketjut, joissa normituotanto on mukana, nautakarja, niiden päästöt pienenee ikään kuin hiilinielujen mahdollistamana, mutta, niin, mutta muiden tuotteiden sitten ei niinkään, koska siellä yksivuotiset kasvit on sitten tuotannossa. Joo. Mutta ikään kuin se tase on tärkeä, ei pelkästään nielu. Nyt me on kovasti painiskeltu tämän hiilinielun, siis nurmihiilinieluna. Sen kysymyksen kanssa. Onko meillä nyt jotain tuota positiivisia näkymiä siitä, että, tai onko edes näkymiä siitä, että että pystyttäisiin se hiilen määrä säilyttämään siellä kivennäismaissa? Tosi vaikea kysymys. Koska se ei välttämättä ole niin kuin, se ei ole toiveita täyttänyt ainakaan niin kuin monissa tapauksissa. Tähän kysymykseen en osaa vastata. Lähinnä syystä, että en siihen ole niin perehtynyt, mutta vaatii ikään kuin ajatuksen siitä, että miten se tuon tuotetasolle, mitä se tarkoittaa elinkaariarvioinnissa. Koska siinä ollaan jo aika ison kysymyksen äärellä, että miten nämä asiat tuodaan sitten tuotetasolle, kun me puhutaan esimerkiksi pellon raivaamisesta, metsästä pelloksi ja siinä vapautuva hiili ja mitä sille tapahtuu. Eli siellä on ihan sellaisia tavallaan... Se on tietysti hyvin radikaali. Se on iso toimenpide, jota nyt edelleenkin tietenkin vielä tapahtuu. Kyllä. No tapahtuu toisinpäinkin sitten, että peltoja menee metsäksi ja toivon mukaan sitten niitä tuota heikompia peltoja menee siirtyy sinne metsän puolelle ja niin kuin muuntuu hiilinieluksi, mutta se että silloin kun semmoisella alueella, jossa sitten se niin kuin viljelysalue halutaan säilyttää, voisiko löytyä semmoisia viljelymenettelyjä, että se kivennäismaan hiili saataisiin säilymään. Kyllä. Ja mahdollisesti jossain tapauksessa jopa nousemaan. Joo. Ikään kuin se, että mitä tapahtuu meidän uudistettavilla nurmilla, jos ajatellaan 4 vuotta, 3 vuotta uudistusväliä, ja ikään kuin siinä uudistusvaiheessa sitten vapautuu hiili. Mitä ollaan sitten sen ajan sinne saatu kerrytettyä. Ja ikään kuin se, että miten meidän nurmet toimii. Meillä on Lukessakin on paljon tähän liittyvää tutkimusta meneillään. Ja miten ne saadaan tuotua LCA, se on sitten taas sitten oma juttunsa. Mutta ikään kuin se koko se dynamiikka, mitä siellä tapahtuu. Ja miten me saadaan parhaalla mahdollisella tavalla vietyä se hiili sinne maaperään nurmien kautta. Niin siinä vielä tarvitaan varmastikin pitkällistä tutkimusta. Miten pystytään ottamaan tällä hetkellä maaperäasioita huomioon ja miten ehkä nyt sitten vaikka Euroopan komission laskentaohjeistuksikin suosittelee. Eli ikään kuin se, että me käytettäisiin meidän kasvihuonekaasuinventaarin menetelmiä tai IPCC-menetelmiä, jolloin kaikki, ikään kuin meillä on turvemaa, kivennäismaa ja sieltä tulee päästö, tietty päästö. Ja tavallaan se, että se on aina päästöä ja nieluja ei huomioida. Ja silloin se tarkoittaa lähinnä sitä, että kun meillä on turvemaita käytössä, niin sieltä se päästö on suurempi kuin sitten kivennäismaalta. Ja ikään kuin sitä kautta viljelijä pystyy et ainoastaan sillä, että et ohjaa sitä tuotantoa enemmänkin sitten kivennäismaille. Mutta mitä tarvittaisiin on nimenomaan sitten just tämä, että miten viljelijä pystyy viljelytoimenpiteillään nyt sitten myöskin ikään kuin osoittamaan sen, että hiilen sitoutumista tapahtuu ja se tulisi sitten myöskin sinne meidän LCA-laskentoihin mukaan. Ikään kuin tähän me tarvitaan menetelmää, mutta sitten me tarvitaan myös menetelmää turvemaiden hiilipäästön hillitsemiseen. Ikään kuin se, että miten viljelytoimilla pystytään hillitä niitä turvemaiden päästöjä. Että välttämättä ei ole kaikilla alueilla mahdollista luopua turvemaiden viljelykäytöstä. Ja silloin ikään kuin tulee nämä viljelytoimet, joilla sitten voidaan hillitä niitä päästöjä sieltä maaperästä. Ja niiden tuominen edelleenkin sitten näihin elinkaariarviointilaskelmiin. Sitten meillä alkaa olla jo jonkinlainen kuva. Tämähän on nimenomaan niin kun, se, että jos puhutaan turvemaiden
niin kuin käytöstä suhteessa sitten sosiaalisiin vaikutuksiin, niin sehän on, se on varmaan semmoinen, joka on meillä Suomessa, että siihen jotenkin pitäisi sitä niin kuin, jokainen niin kuin ikään kuin intuitiivisesti niin kuin hahmottaa sen ongelman, mikä siellä on, mutta että millä tavalla se sitten niin kuin mittaroitaisiin, niin se on toinen asia. Niin, tämä oikeudenmukaisuuskysymys, mikä siinä nousee esiin. Niin. Että että mitä sitten, jos ei niitä omia peltoja pysty käyttämään ja miten just sitten, mitkä ne korjaavat toimenpiteet, jos niitä halutaan käyttää. Niin. Joo. Mutta ehkä se jollain tavalla linkittyy mun mielestä nyt, jos jää miettimään, niin siihen, että mikä on siis sinänsä sen paikallisyhteisön mahdollisuus käyttää sitä omaa resurssiaan. Niin. Että joo. Niin, ainahan se, että mitä tuota... Niin, se riippuu siitä, että mikä se paikallisyhteisön mahdollisuus on, mikä sen niin kuin, mitkä tekniset ja mitkä osaamisen kyvyt sieltä löytyy. Ja sehän niin kuin tavallaan muuttuu täysin epäoikeudenmukaiseksi, jos ei pysty niin kuin, ei löydy mitään vaihtoehtoa, että millä he niitä avuja sitten pystyisi käyttämään, mitä heillä on. Niin. Eli se on aika iso kysymys kyllä. On, ja varmaan liittyy siihen myös sitten tällaiset, niin kuin, että pystytäänkö vuokraamaan sitä peltoa jostain muualta. Niinpä. Sellaiset, mitkä on myös niin kuin sosiaalisia kysymyksiä siinä mielessä, että paikallisyhteisössä voi olla kaiken näköisiä ristiriitatilanteita. Kyllä, joo. Joo. Eli jotka niin kuin on valmiita estämään nämä ehkä niin kuin luovat ratkaisut siellä. Niin. Taas yleisökysymys. Ovatko IPCC:n kertoimet muuttumattomia vai onko noihin tulossa päivityksiä? Ilmeisesti niihin... noi turvemaan ja maaperäpäästöt, niin no, aika pitkään ne on olleet muuttumattomia. En osaa sanoa, tehdäänkö siellä sen suhteen sitten ikään kuin. Jossain vaiheessa ne meni sillä prosessilla, että sinne esitettiin niitä, esitettiin vaikka näistä kansallisista näkymistä niitä ja sitten jossain vaiheessa ne tuli sinne IPCC:n jonkinlaiseen vaihtoehtoon. Eikö se aikaisemmin mennyt tällä tavalla? Miten aktiivista se on tällä hetkellä nyt, miten dynaaminen se noin kaiken kaikkiaan on? Ikään kuin kasvihuonekaasuinventaarin ja IPCC:n ja ikään kuin tämän menetelmän kehittäminen. No siihenkin varmaan on Luonnonvarakeskuksella asiantuntijoita, jotka tietää paremmin tästä asiasta, mutta kyllä sinne pyritään ikään kuin sikäli kun tunnistetaan, että menetelmät on vääriä meidän olosuhteisiin. Niin sitä keskustelua kyllä pyritään pitämään sitten yllä ja niin viemään niitä asioita eteenpäin, että pystyttäisiin ottamaan ikään kuin kansallisina kertoimina sitten parempia menetelmiä käyttöön, mutta se, että mitä maaperähiilen osalta tapahtuu, niin siitä ei ole tietoa. Puhutaanpa sitten lopussa vielä ruokaturvasta. Eli mä oikeastaan sen takia nostin sen ympäristö- ja sosiaalisen kädenjäljen esille, koska nythän meillä niin kuin aika niin kuin ikävällä tavallakin niin se ruokaturvan merkitys on noussut. Nousee päivä päivältä tosiasiassa, mutta meillä on yleisökysymys, otetaan se ensin. Kasviproteiinien tuotannosta syntyy merkittäviä määriä sivuvirtoja. Jos otetaan nolla hävikki prosessoinnissa ja että hernejauhan proteiinipitoisuus on 20% ja halutaan tuottaa herneproteiinin konsentraatia, jonka proteiinipitoisuus on 50%. Kun tuotetaan 2000 kilo herneproteiinin konsentraatio, tarvitaan tähän yksinkertaisella matematiikalla 5000 kilo hernejauhoa. Erotus 3000 kilo.
on prosessissa syntyvää sivuvirtaa, joka sisältää esimerkiksi tärkkelystä ja kuitua. Tälle sivuvirralle tarvitaan jokin käyttötarkoitus, jotta koko prosessi voidaan saada kannattavaksi ja järkeväksi. Se voi olla elintarviketta, rehua, kenties ihan jotain muuta. Erittäin hyvä kommentti pidin tuon mun alkuesityksen lyhyenä, mutta juuri tähän viittasin. Mm. Eli se, että jos meillä on ruokavaliossa, mehän on hyvin ylpeitä oltu nyt siitä, että kasviproteiinilla saadaan sitä kuitua. Ja muun muassa kuitua ja sitten vähän muitakin niin kuin tavallaan terveellisiä aineita sinne meidän syötävään ruokaan. Mutta sen takia just sanoin, että on turha kuvitella, että kun sitä kasviproteiinisyöntiä lisätään, niin se, että me ollaan liottelemassa ja kehittämässä herneitä tai papuja niin kuin joka aterialle. Jollekin se tapahtuu, mutta pääsääntöisesti ei. Eli silloin tarvitaan suuri joukko näitä erilaisia valmisteita, joissa sitä papuproteiinia on mukana. Ja silloin ollaan just tässä tilanteessa. Ja sen takia sitten sen asian just nostin esille, että silloin meillä se naudan rooli voikin olla ihan toinen. Se voi olla jalostamassa sitä sivuvirtaa, joka tuolta jää pois. Meidän olosuhteissa niin se sivuvirta, meidän yhteiskunnallinen rakenne on semmoinen, että se sivuvirta meillä ei mene sille väestön osalle, joka hakee lähinnä niin kuin hiilaria ja kuitua sitten niin kuin, jonka on pakko hakea sitä niin tulotasonsa takia. Eli meillä siitä ei ehkä tule semmoinen epäoikeudenmukaisuuskysymys kuten jossain muualla, jossa vaikka riisistä tai vehnästä otetaan proteiinikomponentit niin kuin johonkin soft drinkkeihin tai kekseihin ja sitten jää se iso massa pelkkää hiilaria, joka sitten ehkä kulkeutuukin lähislummien energiatarpeen täyttöön. Että meillä ei onneksi tätä tilannetta ole, mutta nauta voi olla tuossa tilanteessa se, joka sitten hyvinkin pystyy jalostamaan sitä ja samalla tekemään sitä myöskin sitä ravinteiden kierrätystä niistä sivuvirroista. Eli juuri tuo oli mielessä, kun sen asia esitin. Sitten oli... Joo, mietin tuossa vähän jätehierarkia-asioita ja muuta, niin. Ikään kuin se, että tämä linkittyy suoraan oikeastaan sinne ja sitten se, että silloin kun meillä on elintarviketuotannosta syntyy sivuvirta, niin jätehierarkian mukainen tavallaan hyödyntäminen on tärkeä, se tulee meillä ihan direktiivin kautta ja ikään kuin se, että ensisijaisesti uudelleenkäytön valmistelu sitten elintarvikkeeksi pitäisi olla etusijalla ja tosiaan se, että jos sieltä syntyy elintarvikekelvosta sivuvirtaa, niin sen tavallaan hyödyntäminen sitten edelleen prosesseissa niin, että saadaan sieltä sitten tavallaan taloudellisesti tavallaan myöskin kannattava prosessi. Mutta sitten ikään kuin edelleenkin jätehierarkiaa noudatellen, niin uudelleen käyttö sitten eläinrehuna on se seuraava steppi. Ja nimenomaan kyllä sitten nautakarja, mutta miksei myöskin sitten sianlihatuotanto pysty sitten tässä tavallaan sitten tukemaan. On myöskin palkokasvien osalta tunnistettu myös siihen, että sikäli kun palkokasvituotannossa erityisesti nyt siis puhutaan härkäpavusta, siellä on suuria riskejä, erityisesti viljelijällä riskejä, esimerkiksi satotappioita tai muuta. Ikään kuin se, että on suuri riski ryhtyä palkokasviviljelijäksi Suomessa. Ja silloin myöskin eläintuotantoketju on siellä tukemassa ikään kuin se, että sikäli kun saadaan heikompi laatusta satoa, joka ei ehkä kelpaakaan sitten sinne elintarviketuotantoon, niin eläintuotanto pystyy sitten hyödyntämään myös näitä ja ikään kuin tukemaan sitä siirtymää sitten edelleen. Joo, silloin jos se proteiini, jonka pitkälti vety pois, niin silloinhan se ei välttämättä ole yksi maha sille sitten ollenkaan yhtä hyvä rehu kuin se on naudoille. Eli samanlainenhan meillähän aika paljon siinä vaiheessa, kun meillä oli puhdas kotimainen sokerin tuotanto, niin silloinhan meillä oli ne sokerijuurikkaan sivuvirrat, jotka oli hyvin tärkeitäkin.
eläinten ruokinnassa, että nyt se osuus on pienentynyt, mutta ei muuten ihan vastaava. Niin siitä tuota, että miten niin kun, kun puhutaan nyt tällä hetkellä yhä enemmän ruokaturvasta ja meidän niin kuin tavallaan huoltovarmuudesta, ruokaturvasta, niin millä tavalla te näette tämä teidän tutkimuksen nyt sitten, millä tavalla se voisi peilautua siihen ruokaturvaan ja tuota, mitä annettavaa näillä tavallaan ruokaturvan kannalta on? Sä vähän viittasit siihen tuossa. Joo, ja ikään kuin se miten LCA esimerkiksi palvelee, sanoisin, että sekä ympäristö- että sitten sosiaalisten vaikutusten osalta, niin ikään kuin me nähdään, että mitä virtoja meillä tulee tavallaan siihen koko systeemiin nyt sitten tavallaan maan rajojen ulkopuolelta, kuinka riippuvaisia me ollaan esimerkiksi tietyistä ulkomaisista tuotantopanoksista, ja ikään kuin se, että miten pystytään sitten myöskin, että toistaiseksi tarkastellaan varmastikin, että jos tarkastellaan ilmastovaikutusta, ympäristövaikutuksia, niin sillä ei välttämättä tarkastella sitä alkuperämaata sinänsä niin kuin indikaattorina, mutta se voisi aivan hyvin olla siellä, koska se tieto siellä mukana on. Ja ikään kuin se, että mikä tulee ehkä enemmän sitten sosiaalisten vaikutusten kautta esille, että ikään kuin se, että mistä ja mistä maista tavallaan tuotantopanokset meidän tuotantoketjuihin tulee. Ja ikään kuin se, jos halutaan sitä ruokaturvaa ja sitä omavaraisuusastetta nostaa, niin ikään kuin sitten näihin tavallaan tuotipanoksiin tarttuminen on sitten varmastikin sellainen olennainen asia, missä varmasti sitten pystytään olemaan hyvinkin omavaraisia, on nautaketju. Siellä ei käytetä juurikaan, siellä on rypsi maidon tuotantoketjussa, mutta nautakarjapuolella, lihan tuotantopuolella ei oikeastaan sitten tota niin, juurikaan käytetä ulkomaisia rehuraaka-aineita. Eli siinä suhteessa naudan lihan tuotanto onkin jo niin kuin merkittävästi kotimaisuusasteeltaan korkeampi kuin sitten vaikka maita. Niin, ehkä tässä nyt, niin kuin, että jos vielä miettää sitä, että okei, pitää vähentää sitä lihan kulutusta, joo, se on ihan ja terveyssyistäkin. Mutta kyllä meidän koko ajan täytyy kehittää sitten näitä meidän eläinketjuja ihan yhtä lailla, niin sen takia nämä, mistä tänäänkin puhuttiin, on niin kuin tosi tärkeitä. Mutta ehkä tuosta ruokaturvasta vielä, niin siis joo, kyllä, tunneketjus ja että kyllähän nämä niin kuin pandemia ja tämä sota näytti sen, että apua, että saatetaankin olla vähän pulassa, että mikä se B-vaihtoehto, mistä me saadaan erilaisia raaka-aineita tai komponentteja tai mitä tahansa muuta. Että kyllähän, mutta kun maailma on globaali. Niin. Ja kyllä tämä, niin kuin, ne lyhyet ketjut, mikä on tunnettu jo vaikka kuinka kauan, että silloin se on helpommin hanskassa se koko homma, kun ne ketjut on lyhyet. Niin, ja mulla on aika vahvasti semmoinen käsitys, että toisaalta, että jos puhutaan sitä ruokaturvasta, niin se on, ja se liittyy nyt tähän sosiaaliseen vaikutukseen, että se on yhtäältä, niin se on se, että mitä materiaaleja meillä on käytettävissä. Mutta se on myöskin sitä, että mitä osaamista meillä on näiden materiaalien käyttöön. Eli mehän voidaan just niin kuin esimerkkinä tämä proteiinien erottaminen, ja niin mehän voidaan sen osaamisen kautta aika paljon niin kuin aika erilaisistakin materiaaleista tuottaa erilaisiin tarkoituksiin tuotteita. Semmoisiakin tuotteita, joita myö halvan hinnan takia tällä hetkellä hankitaan muualta. Eli se ruokaturvayhteydessä pitäisi osata, ja aika helposti sanotaan siitä, että meillä säilyy niin kuin maanviljelysosaaminen. Mutta kyllä se on varmaan se, mehän törmätään aika usein siihen, että jos meillä on valmiita tuotteita tai mielenkiintoisia tuotteita, niin meillä onkaan sitä alkutuotantoketjua. Tai sitten meillä on alkutuotantoketju, mutta ei ole sitä prosessia, että se niin kuin tavallaan katkiaa se ketju siinä. Eli kyllä meidän pitäisi samalla niin ruokaturun puitteissa niin hirveästi miettiä sitä, että meillä osaaminen kasvaa. Ja silloin myös sitä osaamista saadaan, niin sitten me taas niin tekoälyn kavulla pyritään niin kuin ikään kuin monistamaan sitä ihan toisella tavalla. Siis varmaan just toi, että osaaminen ja se koulutus, sitten on ne investoinnit.
Kyllä. Mitkä on niin kuin aina tullaan niihin kanssa kiinni, että mistä niitä saadaan, niin miten saadaan se jalostusketju esimerkiksi just näiden kasviproteiinien suhteen. Ja siinäkin viisaat investoinnit, älykkäät investoinnit, eikä ne semmoiset, jotka pelkästään lukitsee ne vuosikymmeniksi eteenpäin sitten ne tuotantoketjut ja lukitsee sen siihen tietyille raiteille sen toiminnan. No niin, meillä on loppuyhteenvedon aika. Me saatiin aika mielestäni aika mukavasti keskustelua tähän näiden esitysten pohjalta ja erityisenkin niin kuin paljon kiitän sitä, että siellä tuli yleisökysymyksiä kuitenkin. Tuli hyvin mielenkiintoisia ja tärkeitä yleisökysymyksiä. Eli lähdettiin hyvin tavallaan niin kuin tämmöistä kapeasta aiheesta rehuvaihtoehtojen tuotannosta. Ja minusta tämä oli hyvä esimerkki siitä, että kun niin kuin LCA-näkökulmasta ruvetaan niin kuin selvittelemään vaikka tosiaankin tämmöisten rehuvaihtoehtojen tuotantoa, joka näyttää, että se on niin kuin tosi kapea leikkaus meidän nautojen tuotantoon niin kuin lähtökohtaisesti, mutta sitten kun lähdetään tarkastelemaan sitä elinkaarisesti ja otetaan ne kaikki ne näkymät, mitä siellä täytyy ottaa esille ja siihen lisätään vielä tämä tavallaan niin kuin sosiaalisten vaikutusten rooli, niin me pystytään yhtäkkiä siitä hyvin kapeista linjauksesta niin hyvinkin laajoihin vaikutuksiin, jotka meidän tosiasiassa pitää ottaa huomioon. Ja oikeastaan niin kun taas palaan siihen omaan esitykseen, niin se, että se, mitä tarkoitin sillä, että meillä pitää olla systeeminen, meidän pitää ottaa systeeminen näkökulma näihin asioihin. Eli oikeastaan niin kun aina, kun ruvetaan tämän tyyppistä kehittämistä, mitä Leg for Lifeissa on tehty, niin ruveta sen ympärillä niin kuin todellakin niin kuin käymään läpi, että mitä se tosiasiassa tarkoittaa siinä koko systeemistä. Eli LCA-mielessä tämmöinen consequential näkymä tavallaan esille. Oikeastaan samalla tulee esille se, että miten paljon osaamista ja miten paljon niin kuin erilaisia taitoja kukin tämän tuotannoketjun varrella oleva toimija niin kuin tarvitsee. Miten paljon sitä näkymää täytyy osata ottaa, kun sitä tuotantoa sitten on kehittämässä. Ja se, mitä meillä tässä ei nyt vielä tavallaan niin kuin, tullut esille, se, että jos mennään niin kuin sen ruokajärjestelmän ohjaustoimiin ja siihen ruokapolitiikkaan, jota tehdään, niin tässähän oli hyvin paljon se herkullisia kohtia, joita olisi voitu keskustella, että minkälaiset niin kuin poliittisen ohjauksen kysymykset tähän ja tähän asiaan liittyy. Ja hirveän hyvin kriittisetkin, jos mennään oikeudenmukaisuuskysymyksiin ja toisaalta ravitsemuskysymyksiin suhteessa siihen, että onko meillä eläinproteiini vai kasviproteiini käytössä. Mä luulen, että me on aika pitkälti käytetty tämä aika ja kiitoksia Anu ja Sanna tästä näistä esityksistä ja kiitoksia yleisölle ja toivottavasti kaikki saivat tästä nyt mitä oli tältä illalta odottanut. Ja siellä teillä screenillä pyörii nyt seuraavat tilaisuudet. Merkitse kalenteriisi 7.11. iltapäivä, jolloin palkokasvien viljely ruuaksi ja rehuksi vahvistaa ruokaturvaa ja huoltovarmuutta. Ja tämä on nyt sitten politiikkasuosituksen julkistamistilaisuus, eli se, mikä meillä jäi tavallaan niin kuin tähän tästä ulkopuolelle, niin tulee tuossa marraskuussa sitten esille. Ja sitä ennen jo nyt lokakuun loppupuolella 21. päivä, niin miten käy elintarvikkeen B12-vitamiinin saannin kestävyyssiirtymässä. Eli siellä taas
otetaan aika tämmöinen kapea, spesifinen näkymä, mutta B12 vitamiinistakin niin saadaan toivottavasti aika laajakin niin kuin keskusteluaikaan ja silloin vaikutuksia hyvin, hyvin moneen suuntaan. Ja terveysvaikutuksethan on meillä tietysti, meille jokaiselle niin kuin tavattoman henkilökohtaisesti tärkeitä vaikutuksia. Kiitoksia kaikille. Lopetetaan tilaisuus tällä kertaa tähän.